Lämpimästi tervetuloa mukaan tähän Suomi kävelee ja polkee -foorumiin. Teille kaikille täällä paikan päällä olijoille sekä videon kautta osallistuville. Olen Virpi Ansio, liikenne- ja viestintävirasto Traficomista ja tänään päivän toinen juontajista. Ja minä olen Hanna-Maria Uriankangas, liikenne- ja viestintäministeriöstä ja toimin Virpin juontajaparina tänään. Tervetuloa mukaan myös minun puolestani. Suomi kävelee ja polkee -foorumi on järjestetty ensimmäisen kerran vuonna 2020 ja sen jälkeen kerran tai kaksi vuodessa. Ja tänään foorumi on koolla jo viidettä kertaa. Ja tämä foorumi on perustettu, jotta me voimme seurata ja edistää valtakunnallisen kävelyn ja pyöräilyn edistämisohjelman toteutusta ja seurantaa, ja jotta voimme jakaa kokemuksia kävelyyn ja pyöräilyyn liittyen eri puolilta Suomea ja vaihtaa ajatuksia siitä, että millä tavalla yhdessä voimme edistää kävelyä ja pyöräliikennettä. Eli tosissaan viides kerta foorumia, mutta itse asiassa ensimmäinen kerta, kun meillä on myös paikan päällä kasvatusten osallistuja. Tämä on ihan mainiota. Ja teidän paikan päällä olijoiden lisäksi meillä on verkon kautta ennakkotietojen mukaan noin 150 osallistujaa. Eli pyritään käymään keskustelua sekä täällä paikalla olijat että verkon kautta osallistuvat. Ja sitä varten meillä on tämmöinen QR-koodi, mikä on myös printattu tuonne pöytiin. Pääsette sitä kautta keskustelupalstalle. Ja samalla palstalla tai chatissa on kaikki striimin kautta osallistujatkin. Eli kannustamme kyllä teitä osallistumaan ja keskustelemaan läpi tilaisuuden. Lisäksi, jos somekeskusteluja kaipaa, niin somettaa sopii ja esimerkiksi hashtagillä Suomi kävelee ja polkee. Ja sitten katsaus tilaisuuden ohjelmaan. Useammassa yhteydessä on todettu, että kävelyn ja pyöräilyn edistämiseksi tarvitaan lisää tutkittua tietoa. Ja niinpä tämänkertaisen foorumin teemana onkin datan rattaat pyörimään. Meille on tänään tarjolla tuoretta tutkimus- ja seurantatietoa ja samalla sitten avataan vähän näkymiä kävelyn ja pyöräliikenteen mahdollisiin tulevaisuuksiin ja keskustellaan siitä, miten se toivottava tulevaisuus voitaisiin saavuttaa. No eiköhän mennä ohjelmassa eteenpäin, että oikeastaan päästetään tänne lavalle ministeri Timo Harakka avaamaan tilaisuus. Olkaa hyvä, ministeri Harakka. Kiitos paljon, hyvät kävelyn ja pyöräilyn ystävät. Minulla on ilo toivottaa hyvää ystävänpäivää ja toivottaa lämpimästi tervetulleeksi tähän Suomi kävelee ja pyöräilee -foorumiin. Tämä päivä on oikeastaan yhteenvedon päivä, mutta samalla voimme suunnata katsetta jo tulevaisuuteen. Kuten tänään, neljänä edellisenäkin kertana koolla on ollut aina joukko kävelyä ja pyöräliikennettä aktiivisesti edistäviä toimijoita, niin valtion eri organisaatioista, kaupungeista, kunnista kuin järjestöistä. Ja tänään olemmekin tulevaisuuden kannalta aivan olennaisen asian äärellä, ja se on tieto. Päivän ohjelmalla on otsikko Datan rattaat pyörimään. Jotta tiedämme, mihin meidän tulee jatkossa panostaa, tarvitsemme ajantasaista ja tutkittua tietoa. Tarvitsemme tietoa siitä, miten tällä hetkellä liikumme kävellen ja pyöräillen. Oleellista on myöskin tunnistaa, mikä saa meidät arjessa valitsemaan aktiiviset liikkumismuodot ja mitä ovat ne vaikuttavimmat keinot, joilla saadaan niin lapset kuin nuoret, työikäiset ja ikääntyneetkin kansalaiset valitsemaan kävely tai pyöräily muiden kulkumuotojen sijaan tai rinnalle työ-, koulu- tai asiointimatkoille. Uskon, että tämä päivä osaltaan vahvistaa sitä yhteistä tietopohjaa, johon perustuen pystymme luomaan näkyvää tulevaisuuteen. Hyvät kuulijat, on ehkä turhakin sanoa, että tämä kohta päättyvä hallituskausi on ollut monella tapaa hyvin poikkeuksellinen. Kauden alkua leimasi laajuudessaan ennen kokematon pandemia,
jolla oli merkittäviä vaikutuksia etenkin kansainväliselle matkustajaliikenteelle ja koko matkailun toimialalle. Ja sitten vuosi sitten helmikuussa Venäjän julma hyökkäys Ukrainaan mullisti hetkessä toimintaympäristömme. Tämä Venäjän hyökkäyssota on muuttanut Suomen logistista asemaa merkittävästi. Ja nyt viimeksi energiakysymysten, huoltovarmuuden, kyberturvallisuuden teemat ovat nousseet agendalle aivan uudella painoarvolla. Olemme kuitenkin tehneet lujasti töitä hallitusohjelmassa sovittujen ilmastotavoitteiden toteutumiseksi, koska ilmastonmuutos ei pidä taukoa sodan aikana. Toisin sanoen näistä kriisiajoista huolimatta olemme pyrkineet jatkamaan hallituksena myös laajaa strategista kestävän kehityksen periaatteisiin nojaavaa tulevaisuustyötä. Liikenne- ja viestintäministeriössä on hallituskauden aikana valmisteltu 3 strategista kokonaisuutta, jotka kurottavat kohti 2030-lukua. Ne ovat Liikenne 12-suunnitelma, fossiilittoman liikenteen tiekartta ja digikompassi. Liikenne 12-suunnitelma on yksi hallituskauden merkittävimmistä strategisista suunnitelmista. Kyseessähän on ensimmäinen liikennejärjestelmää koko valtakunnan tasolla pitkäjänteisesti ja ennakoiden linjaava suunnitelma. Se visioi liikennejärjestelmän kehittämistä 30 vuoden päähän. Näin pystymme kohdentamaan investointeja hankkeisiin, joissa voimme saada parhaan vastineen suhteessa tavoitteisiin, eli saavutettavuuteen, kestävyyteen ja tehokkuuteen. Tässä yhteydessä haluan nostaa esiin myös toisen keskeisistä kokonaisuuksistamme, joka on siis fossiilittoman liikenteen tiekartta. Poikkeuksellisista olosuhteista huolimatta nämä ilmastotavoitteet ovat ajankohtaisempia kuin koskaan. Tavoitteenammehan on puolittaa liikenteen kasvihuonepäästöt vuoteen 2030 mennessä. Keinot tämän tavoitteen saavuttamiseen on määritelty fossiilittoman liikenteen tiekartassa, josta valtioneuvosto teki periaatepäätöksen toukokuussa 2021. Ja tämän tiekartan mukaisesti hallitus on pannut toimeen erilaisia tukia ja kannustimia, joilla edistetään liikenteen päästöttömyyttä. Näitä toimia ovat muun muassa erilaiset sähkö- ja kaasuautojen hankintoihin ja jakeluinfraan liittyvät tuet sekä kävelyn, pyöräilyn ja joukkoliikenteen tuet. Näiden toimien perusteella näyttääkin siltä, että kotimaan liikenteen kasvihuonekaasujen puolittamistavoite vuonna 2030 on mahdollista saavuttaa tietyin reunaehdoin, jos kaikki tiekartan toimet toteutetaan ja rahoitetaan täysmääräisesti. Myöskään digitalisaation valtavia vaikutuksia yhteiskuntaan ei pidä unohtaa. Annoimme marraskuussa selontekona eduskunnalle digikompassin. Se johtaa vaikuttavaa datapolitiikkaa, jossa Suomella on monella tavalla edelläkävijän rooli. Digikompassi eli siis strateginen ohjelma koko vuosikymmenelle mahdollistaa sen, että digitalisaatio ja datatalous palvelevat entistä paremmin kansalaisia, yhteisöjä ja yrityksiä. Ja olemme ylpeitä, että olemme ensimmäisenä EU-maana toteuttaneet digikompassin ja voimme antaa sitten mallia myös muille EU-maille. Hyvät ihmiset, kävely- ja pyöräliikenne ovat kestävän liikenteen edistämisen kannalta olennaisia. Vuonna 2018 laaditulla kävelyn ja pyöräilyn edistämisohjelma olemme voineet parantaa kävelyn ja pyöräilyn edellytyksiä kunnissa ja tukea tätä liikenteen kasvihuonekaasupäästöjen vähentämistä. Aktiivisina kulkumuotoina kävelyllä ja pyöräilyllä on suuri merkitys myös kansanterveydelle. Kävelyn ja pyöräilyn edistämisohjelma sisältää yli 30 toimenpidettä, jotka on ajoitettu toteutettavaksi tämän vuoden loppuun mennessä. Valtaosa näistä toimenpiteistä on toteutunut joko kokonaan tai osittain, mutta kokonaiskuvaa näiden toimien vaikuttavuudesta meillä ei vielä tällä hetkellä ole. Edistämisohjelman tavoitteeksi on asetettu kävellen ja pyörällä kuljettujen matkojen lisääntyminen 30% vuoteen 2030 mennessä. Siitä, mihin suuntaan olemme menossa, kertoo myöhemmin tänään kuultava esitys tuoreen henkilöliikennetutkimuksen tuloksista. Valtion toimenpiteistä merkittävin on kenties ollut panostus kävelyn ja pyöräliikenteen infrastruktuuriin.
Laadukas kävely- ja pyöräliikenteen infra on yksi tärkeimmistä keinoista vaikuttaa tämän kulkumuodon valintaan ja kasvattaa kävely- ja pyöräliikenteen määriä. Tällä kävelyn ja pyöräilyn investointiohjelmalla on tuettu kaupunkien ja kuntien infrahankkeita vuosina 2020-2023 yhteensä noin 70 miljoonalla eurolla. Fossiilittoman liikenteen tiekartassa investointiohjelman vuosittaiseksi rahoitustaso tavoitteeksi asetettiin kuitenkin 30 miljoonaa euroa. Tämä toteutui vuosina 2021 ja 2022. Mutta viime ja tänä vuonna jäämme valitettavasti tämän tason alle. Liikenne 12 suunnitelman rahoitusohjelmaan tämä 30 miljoonan euron tavoite sisältyy vuodesta 2025 eteenpäin. Kunnilla ja kaupungeilla on avainrooli kävelyn ja pyöräliikenteen edistämisessä. Ilokseni voin todeta, että kävelyn ja pyöräliikenteen edistämisohjelmia on jo yhteensä yli 100 kunnassa. Haluankin kannustaa nyt myös niitä kuntia, joissa suunnitelmia ei vielä ole, tarttumaan toimeen joko yksin tai yhdessä seudun muiden kuntien kanssa. Suunnitelmallisella työllä saamme parhaiten parannettua kävelyn ja pyöräilyn edellytyksiä, kehitettyä matkaketjuja ja parannettua liikenneturvallisuutta. Päästövähennysten osalta näen suuria mahdollisuuksia etenkin suurilla kaupunkiseuduilla. Kävelyllä ja pyöräliikenteellä sekä joukkoliikenteellä on iso rooli osana oikeudenmukaista siirtymää kestävämpään liikennejärjestelmään. Kestäviä liikkumisen palveluita ja matkaketjuja tukemalla ja kehittämällä mahdollistetaan yksityisautoilun vähentäminen. Tietoa pyöräilyn tilanteesta eri puolilla maata saadaan nyt vuoden alussa käynnistyneestä Jyväskylän ammattikorkeakoulun selvityksestä pyöräilyn tila Suomen kunnissa. Pidän hyvin arvokkaana, että tämä kartoitus nyt tehdään ja että se tehdään nyt, jotta seuraavalla hallituksella on käytössään ajantasaista tietoa, kun jatkotoimet tulevat pohdintaan. Hyvät foorumin osallistujat, en halua mitenkään väheksyä näitä lennokkaita yhteiskunnallisia tavoitteita, mutta on kai syytä sanoa, että kävely ja pyöräily ovat aivan fantastisia harrastuksia ja hyväksi ihmisen sielulle ja ruumiille. Jotta voimme tuntea niin liikunnan riemua kuin iloa puhtaasta viihtyisestä ympäristöstä, tarvitsemme jatkossakin määrätietoista poikkihallinnollista työtä kävelyn ja pyöräilyn edistämiseksi. Viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä valtakunnallinen liikennejärjestelmäsuunnitelma päivitetään, kuten kaikkien hallitusten aloittaessa, tulee linjattavaksi, että millä tavalla tämä arvokas työ jatkuu. Laitetaan siis tänään datan rattaat pyörimään ja otetaan ideat talteen myöhempää valmistelua varten. Näillä sanoilla haluan toivottaa teille kaikille innostavaa ja tulevaisuusorientoitunutta foorumia. Kiitos. Kiitos, ministeri Harakka. Sopiiko esittää teille vielä yksi kysymys? Anna tulla. No niin, eli tänään suunnataan keskustelua muun muassa kävelyn ja pyöräliikenteen tulevaisuuteen. Vaan minkälainen olisi teille se kävelyn ja pyöräliikenteen unelmatulevaisuus? No tässä on ihan henkilökohtainen ulottuvuus, jos se sallitaan vastaukseksi. Kyllä. Nimittäin tulin hommanneeksi sähköpyörän ja se on tuolla meillä kuistilla odottamassa sitä, että mä kokoan sen ja kun säät tästä vielä entisestäänkin keväistyvät, niin lähdetään sitten ottamaan testiä jo. Sähköpyörähän on itse asiassa tämmöinen aikamoinen game changer, tämmöinen aika mullistava juttu monella tavalla. Se madaltaa sitä kynnystä, jolla myöskin, sanotaanko ihmiset, jotka ei ole aivan huippukunnossa, niin rohkaistuvat tekemään pitempiä pyörämatkoja, työmatkoja, ja siltä osin niin se on aivan erinomainen juttu. Ja siltä osin, jos sitten laajennetaan tästä nyt sitten vähän laajemmalle, niin uskon, että nämä uudet innovaatiot ja myöskin tämä jatkuva pyöräverkoston paraneminen niin kuin johtaa siihen, että tästä pyöräilystä tulee entistä muodikkaampi ja entistä varteutetumpi vaihtoehto. Ja kaikki muut kulkumuodot, semmoiset avustetut tai polttomoottorimuodot tuntuu sitten vähän niin kuin vanhanaikaisilta ja noloilta. Kiitoksia. Ja mukavia sähköpyöräilykilometriä ja hetkiä. Kiitoksia paljon.
Ja tähän ministerin puheenvuoron perään katsomme hallinnonalan tervehdyksen, eli olemme saaneet tämmöisen pienen videotervehdyksen muutamilta Traficomissa, Väylävirastossa sekä liikenne- ja viestintäministeriössä kävely- ja pyöräliikenteen aiheiden parissa työskenteleviltä. Hei, tervetuloa vielä kerran Suomi kävelee ja polkee -foorumiin, jota on järjestetty vuoden 2020 syksystä alkaen. Kuten kaikki tiedämme, kävely- ja pyöräilyliikenne ovat merkittävässä roolissa ympäristötavoitteiden saavuttamisessa. Teemme hallinnonalalla pitkäjänteistä työtä saadaksemme kävelystä ja pyöräilystä houkuttelevia liikkumismuotoja mahdollisimman monelle. Kävely- ja pyöräliikenteen edistämistä tehdään monesta eri vinkkelistä ja usean eri asiantuntijan voimin. Käydään vähän kattoon, millaisella porukalla ja minkälaisten aiheiden parissa me töitä tehdään. Omat hommat toimii tiiviisti valtakunnallisen liikennejärjestelmäsuunnitelman ympärillä. Jalankulku ja pyöräliikenne näkyy vahvasti niin alueellisessa kuin valtakunnallisessa liikennejärjestelmätyössä ja etenkin kaupunkiliikenteen suunnittelussa ja kehittämisessä. Jag jobbar med att koordinera statsunderstödet för mobilitetsstyrning. Med statsunderstödet genomförs varje år cirka 30 projekt som främjar hållbar mobilitet. Det är fint att kunna stödja kommuner och föreningar i deras viktiga jobb i att få allt fler finländare att röra sig hållbart. Mä vedän kestävä liikennetiimiä, jossa käsitellään kävely- ja pyöräliikenteen lisäksi muun muassa joukkoliikenneasioita. Ja näiden kestävien kulkutapojen toisiinsa yhdistely ja matkaketjut onkin meille tosi tärkeitä tavoitteita. Esimerkiksi tässäkin pyöräpysäköintiä on tuotu hienosti joukkoliikenteen äärelle ja myös esteettömyysasiat on keskeisiä. Information om kollektivtrafik och också om gång- och cykling finns allt mer tillgänglig och förbättras hela tiden. I rutplanerare till exempel kan man hitta information om cykling och gångrutter. Också information till exempel om stadscyklar och om nya idéer om rutter man inte kände till sen tidigare. Pitkäjänteinen liikenneturvallisuustyö pohjautuu myös luotettavaan tilastointiin. On myös tärkeää ymmärtää eri liikkumismuotoihin liittyviä haasteita. Pyöräilyn osalta tilastoinnissa on vielä paljon tehtävää ja me täällä Traficomissa olemme myöskin siinä työssä innolla mukana. Me Traficomissa myönnetään myös valtioavustuksia kuntien liikenneturvallisuustyöhön ja kuntien työssähän kävely- ja pyöräilyn edistäminen ja turvallisuus on ihan ydinasioita. Niissä hankkeissa, mitä me ollaan rahoitettu, niin niissä on muun muassa koulumatkojen turvallisuutta käsitelty, lasten ja nuorten vapaa-ajan matkustamista, mutta myös iäkkäiden turvallisuutta ja esteettömyyttä samanten. Mä teen Traficomissa kestävän liikkumisen viestintää. Vi har årligen flera olika kampanjer för att uppmuntra människor att gå och cykla mera i vardagen. Vi tror att rörelsen för tjusning är medryckande. Liikenneturvallisuus on meidän kaikkien yhteinen asia. Siihen päästään kehittämällä laadukkaampaa kävely- ja pyöräliikenteen infraa yhteistyössä kuntien ja valtion välillä. Mun työpöydällä on muun muassa tieverkon kehittämiseen liittyviä asioita strategisella tasolla, mukaan lukien kävely ja pyöräily. Väyläviraston jalankulun ja
pyöräliikenteen suunnitteluilla tähdätään entistä laadukkaampaan infraan, jotta kävely ja pyöräily olisi turvallista, houkuttelevaa ja helppoa. Työskentelen muun muassa kävelyn ja pyöräliikenteen valtionavustusten parissa. Viime vuosina olemme avustaneet noin 40 kuntaa kävelyn ja tai pyöräliikenteen edistämisohjelmien laatimisessa. Lisäksi olemme avustaneet yli 140 infrahanketta. Näissä parannetaan olemassa olevan infrastruktuurin laatua tai rakennetaan aivan uusia väyläyhteyksiä tai turvallista pyöräpysäköintiä. Terve! Mun työtehtävänäni on kehittää säädös- ja politiikkavalmistelun ympäristövaikutusten arviointia liikenne- ja viestintäministeriössä. Mitä tarkempaa tietoa meillä on toimenpiteiden vaikutuksista, sitä paremmin me pystytään tukemaan päätöksiä, jotka tukee kävellen ja pyörällä liikkujia. Tässä oli vain osa meidän porukasta, joka työskentelee tämän aiheen parissa. Hallinnonalan lisäksi yhteistyötä tehdään laajasti kävelyn ja pyöräilyn saralla eri järjestöissä, hankkeissa ja kunnissa, myös poikkihallinnollisesti. Yhteistyötä on tehty ja tehdään jatkossa aimo harppauksin. Olemme nähneet hienoja esimerkkejä eri kunnista halki Suomen. Jatketaan samaan malliin. Kiitokset näistä terveisistä. Joo, ja seuraavaksi siirrytään sitten ihan toisiin aiheisiin, eli valtakunnallisen henkilöliikennetutkimuksen maailmaan. Tämä valtakunnallinen henkilöliikennetutkimus, niin siinähän selvitetään liikkumistottumuksia. Tutkimus on tehty noin 5 vuoden välein aina 70-luvulta alkaen. Nyt ei sitten keskustella 70-luvusta, sillä Hanna Strömmer liikenne- ja viestintävirastosta tulee kertomaan meille pari viikkoa sitten julkaistun tutkimuksen tuloksia. Ole hyvä, Hanna. Kiitoksia. Ja muistutus vielä, että voitte laittaa sitten kysymyksiä Hannalle sinne chatin puolelle. Joo, tervetuloa minunkin puolestani tänne. Olen tosiaan Hanna Strömmer ja toimin erityisasiantuntijana tuolla Traficomissa. Olen vetänyt tätä henkilöliikennetutkimusprojektia tässä aluksi. Pieni kertaus, mistä olikaan kyse kaikille, jotka eivät ole 70-luvulla vielä tekemässä sitä. Eli selvitetään tosiaan suomalaisten kotimaan matkoja koko vuoden ajalta. Kaikki, jotka on täyttänyt 6 vuotta, saa mahdollisuuden osallistua. Toki teemme sen väestötietojärjestelmäotoksella, joten ihan kaikki ei pääse vastaamaan tähän. Ja meillä tosiaan tiedonkerron kohteena on toteutuneet matkat, eli siis ei ole mikään spekulatiivinen tutkimus siitä, mitä voisi olla, tai ei kysytä varsinaisesti mielipiteitä, vaan ihan ihmisten toteutuneita liikkumistietoja. Alkuun ajattelin ottaa tämmöisen kylsän taulukon, mutta tätä ei yleensä ensimmäisenä siteerata. Tässä on vuositunnusluvut, mutta ajattelin tästä korostaa sitä, että tuossa on noita jalankulumamatkoja on vajaa 1 miljardi vuodessa ja pyöräliikennematkoja semmoinen 300 miljoonaa vuodessa, että ihan pienestä ilmiöstä ei ole kyse. Jalankulkumatkoillakin kuljetaan 2 miljardia kilometriä vuodessa ja fillarillakin 1 miljardi, että se kuulostaa niin mukavan isolta. Sitten takaisin niihin normaaleihin lukuihin, jotka on siis vuorokautta kohti laskettuja. Eli tosiaan tehtiin tämä 21 tutkimus tämän koronapandemian aikana, ja se vaikuttaa näihin lukuihin. Onnellisesti se vaikuttaa kaikkiin kulkutapoihin, eli tuo niin sanottu tunnusluku, eli matkaluku, matkaa per henkilö per vuorokausi, niin se on laskenut, mutta se on laskenut kaikilla kulkutavoilla, eli tuo kokonaismäärän lasku on noin 15%, ja jalankulkumatkoilla suunnilleen saman verran laskua, eli tavallaan tällaista aika tasasta pienenemistä näissä matkamäärissä oli.
Sitten toi suorite, sieltä piti oikein keltaisella rinkulalla ympäröidä, että näkyy toi jalankurku ja pyöräille, mutta siinä on semmoinen onnellinen puoli, että kun kaikilla muilla kulkutavoilla on liikuttu vähemmän, niin jalankulku ja pyöräilyn liikkuminen ei siis ole vähentynyt kilometrisesti. Eli toisin sanoen tehty vähän pidempiä pyörä- ja jalankulkumatkoja. Noin. Sitten niihin osuuksiin, joista kaikki aina tykkää. Eli näissä valitettavasti ei kauheasti uutisoitavaa, ei saada suuria otsikoita. Eli kulkumuoto-osuudet on säilynyt suunnilleen entisellään. Ja hiukan itse asiassa joukkoliikenteen osuus on laskenut, kuten kaikki varmaan ymmärtää pandemian aikana. Laskee aika hulppeasti matkustajamäärät, niin näkyy sitten tässäkin. Mutta jalankulun ja pyöräilyn osalta ei ole nähtävissä mitään kovin merkittävää tässä kulkutapaosuuksissa valitettavasti. Sitten jos tarkastellaan vähän sellaisiin matkoihin, mitä ihmiset tekee niin kuin normaalielämässä, niin nähdään, että jalankulun osuus on suurin ulkoilussa liikunnassa ja koulutuksessa ja opiskelussa, mikä varmaan on ymmärrettävää. Myös ostos- ja asiointimatkoilla on hyvin yleistä jalankulku. Fillarimatkat on hyvin yleisiä, paitsi koulutus ja opiskelu, niin myös työmatkoilla, mikä on tietysti mieltä lämmittävää. Valitettavasti autoilu on tässä suurin melkein kaikissa matkaryhmissä. Tarkasteltuna toisinpäin, niin tässä näkyy sama idea, että pyöräliikenteen matkassa tuo harmaa palkki, joka on siis puhtaat työmatkat, niin se on aika iso, itse asiassa suunnilleen keskimääräistä tasoa niin kuin kaikista matkoista. Eli pyöräliikenteessä sillä on tosi iso merkitys. Jalankulussa painottuu tosiaan noin vapaa-aika ja ostoksiin ja asiointiin liittyvät matkaryhmät. Sitten vielä pieni alueellinen pläjäys ennen jännittävää loppuhuipennusta. Eli tässä nyt vaan on yleisesti otettu tällä meidän peruskuntaryhmittelyllä. Siitä nähdään, että jalankulkumatkojen osuus laskee siinä, kun kaupunkiseudun koko laskee. Ja pyöräilyssä on tuommoinen jännittävä piikki siinä muissa suurissa kaupungeissa ja keskisuurissa kaupungeissa, kuten kaikki varmaan ymmärtää, Oulu kuuluu tuohon kategoriaan muut suuret kaupungit, ja se nostaa aika hyvin osuutta fillarilla. Keskisuurissa kaupungeissa Jyväskylässä oli aika korkea pyöräilyn osuus. Joo, sitten varmaan yleisössäkin on paljon ihmisiä, joita kiinnostaa tämä niin sanottu matkan pituus ja potentiaali siirtymissä henkilöautomatkoissa. Lyhyisiin matkoihin, tässä on muutama kalvo tästä aiheesta. Ja tosiaan vain aivan lyhimmillä alle 3 kilsan matkoilla niin kestävät kulkutavat pystyy jollain tavalla pistämään hanttiin henkilöautoilulle, ja 3 kilometrin jälkeen henkilöautoilun osuus on itse asiassa yli puolet. Se on ehkä vähän synkkää. Näistä jalankulkumatkoista ylipäänsä kannattaa huomaa, että 90% on alle 5 kilsaa. Se ei varmaan yllätä ketään. Pyöräliikenteen matkoista 80% on alle 5 kilsaa. Keskipituudet on tosiaan jalankulkumatkoissa 2 kilsaa ja fillarille 4, mitkä näin vapaa-aika. Ja työmatka fillaristina kuulostaa lyhyiltä, mutta tässä pitää tietysti muistaa, että nämä on kaikki tavallisten ihmisten tavallisessa arjessa tekemiä matkoja, ja silloin ollaan aika lyhyellä skaalalla liikkumassa. Sitten verrokkina tässä nyt sit ne niin sanotut potentiaaliset matkat, eli henkilöautomatkat alle 5 kilsaa, niin on tuommoinen plus miinus 40% suunnilleen, ja sitten reilu 50-60% on alle 10 kilsan mittaisia näistä henkilöautomatkoista. Nopeasti ynnäsin sieltä vuosiluvuista, että alle 5 kilsan matkoja autolla tehdään noin 1 miljardi, eli noin 3 miljoonaa matkaa päivässä. Yes. Ja sitten toinen vaikea graafi, josta myös ympäröity keltaisella olennainen osa, eli mitä ihmiset vastaajat on kokenut, että niillä on liikkumiselle vaihtoehtoja. Tuosta nyt näkee, että henkilöauton kuljettajat kaikkein harvimmin kokee, että heillä oli vaihtoehto sille kulkutavalle, minkä he ovat valinnut. Noin 15-20% kuitenkin heistä kokee, että tuo
jalankulku- tai pyöräliikenne olisi ollut ihan relevantti vaihtoehto, jos lähdetään siitä äsken mainitusta. 3 miljoonaa lyhyttä automatkaa per päivä, niin se tekisi noin 0,5 miljoonaa automatkaa per päivä, jotka olisi mahdollisesti siirtymässä sitten muualla. Ja sitten loppukaneetiksi tämmöinen vähän erilainen juttu, jota myöskään ei ehkä pääraportista niin kauhean usein nosteta esiin, mutta meillä on tosiaan tämä kysymys tästä, että jos henkilöllä on liikkumista haittaava este, niin miten se sitten vaikuttaa heidän liikkumiseen. Ja tässä nyt näkee aika hyvin, että kaikilla, joilla on este, eli tuo kyllä vastaus, niin he vähentää kyllä liikkumista, mutta noi keltainen ja myöskin oranssi palkki aika pitkälle pysyy tuolla vahvana, eli jalankulun ja pyöräilyllä on aika iso merkitys niille ihmisille, joilla on liikkumista haittaava este siinä oman toimintakyvyn ylläpidossa. Ja tähän on mukava lopettaa, että meidän toiminnalla on siis suuri merkitys liikkumisen yhdenvertaisuuden ja sosiaalisen kestävyyden näkökulmasta. Kiitos. Kiitos, Hanna. Onkohan meille tullut kysymyksiä sinne, Kati, miltä näyttää? Onko nostettavaa? No oikeastaan sellainen yleisempi kommentti, että huomaa, että kulkutapajakauman muuttamiseksi tehdyt toimet ovat täysin riittämättömiä. Tämä ehkä oli sellainen, mikä oli niin kuin tässä Hannan esitykseen liittyvä kommentti. Okei, no kiitos. Kiitos, Hanna. Kiitos. Se oli tyhjentävä esitys. Joo, hyvä. Sitten jatketaan tiedon keräämisen ja hyödyntämisen parissa, mutta mennään kuntatasolle. Saamme tänne seuraavaksi Vaasan kaupungilta Samuli Huuskon sekä Antti Rahjalan Traficomista. Eli Antti vähän haastattelee sitten Samulia, mitä Vaasassa tehdään, miten siellä keräillään tietoa ja kuinka sitä hyödynnetään. Tervetuloa. Kiitos, Virpi, ja tervetuloa kaikille muunkin puolesta. Ja tosiaan tänään olisi tarkoitus puhua vähän tiedon hyödyntämisestä kävely- ja pyöräliikenteen edistämisessä. Ja mä oon Rahjala Antti Traficomilta, ja mulla on tosiaan Huuskon Samuli Vaasasta vieraana. Haluatko, Samuli, kertoa vähän lyhyesti itsestäsi? Joo, eli Samuli Huusko. Vaasan kaupungilla nyt 2 kuukautta ollut. En ole käynyt aikaisemmin Vaasassa, eli kaikki on ollut uutta. Valmistuin 2 kuukausia ennen aloitusta, eli marraskuussa Aallosta maankäyttö- ja liikennetekniikkaa. No niin, nyt pääset kertoa sitten 2 kuukauden. Joo, onneksi teillä on muistiinpanot, että emme nyt kaikkea voi osata vielä. Joo. Joo, ja teillä on niin paljon käynnissä, että eihän sitä kaikkia voi muistaa, vaikka olisi ollut pitempäänkin läsnä. Kaikki aikanaan. Mutta mennään itse asiaan. Haluatko ensin avata vähän meille, että mitä kaikkea tietoa teillä niin kuin kerätään? Joo, eli kävely- ja pyöräliikenteen staattisia tietoja. Nämä on justiinsa sijainti, laatu, kunnossapito, asiakaspalautteet tai asukaspalautteet, onnettomuudet, käyttäjämäärät. Sitten meillä on vuosittaiset noi asukastyytyväisyyskyselyt, 2000 asukkaan otanta. Ja sitten tietenkin projekteja ja hankkeiden yhteydessä samat asukastyytyväisyyskyselyt, ja ne on sitten kohdennettu. Sitten meillä on tietenkin matkojen määrä ja kulkumuoto-osuudet. Nämä tulee valitettavasti vain vuorokauden viiveellä, mutta on meillä käytössä liikenteen reaaliaikainen mittaristokin. Sitten meillä on pistekohtaisia liikennemääriä. Meillä on pysyviä mittauspisteitä, joissa on induktiosilmakoita, infrapunasensoreita ja sitten on koneen näköä käytössä. Tämä koneen näkö on yhdessä EcoCounterissa, eli pyörä- ja kävelyliikenteen mittarissa. Sitten meillä on siirrettäviä liikennelaskureita, tutkia, ja sitten meillä on vuosittain manuaaliset laskennat, käsinlaskennat. Totta kai sitten taloutta seurataan, eli käyttötalous ja investoinnit vuosittain, tai jatkuvalla syötöllä. Ja sitten meillä on esimerkkinä nyt tämä uusi pyörätalli, niin sitä seurataan tarkasti käyttäjämääriä ja kokemuksia ja sitten myös muiden palveluiden käyttäjämääriä, kuten tämä pyöräilykartta-sovellus, jossa näkyy pyöräily,
erityyppiset pyöräilyväylät ja sitten huolto, kunnossapitoluokitus ja ynnä muuta. Onko pyörätallin käyttäjämäärästä jo jotain kerrottavaa? Meillä on vajaa 80 käyttäjää toistaiseksi ja se on koekäytöllä tällä hetkellä. Et järjestelmähän menee nyt uusiksi. Huomattiin, että se nykyinen varausjärjestelmä ei toimi sellaisenaan. Et halutaan parantaa sitä käyttäjäkokemusta. Paikkoja oli? 156 normipaikkaa ja sitten on 4 rahtipyöräpaikkaa. Joo, eli vähän reilu puolet on niinku käyttöastetta ollut jo heti ensimetreiltä. Hyvä, hyvä. Siellä on muutama aktiivinen, jotka laittaa jatkuvasti viestiä ja kehitellään sitä ja saa suoraa palautetta ja voidaan kertoa heille suoraan. Aktiivista yhteistyötä. Joo, käyttäjäkokemuksilla kehitetään eteenpäin. Hyvältä kuulostaa. Miten sitten niin kuin menetelmistä, millä sä tuossa vähän jo kerroit menetelmiäkin, että millä te tietoja keräätte, mutta kerro vähän lisää, mitä kaikkia teillä on. Joo, eli meillä on nämä kiinteät sensorit, induktiosilmukka ja sitten toi infrapunasensori sekä sitten se koneen näkö yhdessä EcoCounterissa. Sitten meillä on nämä siirrettävät laskentalaitteet, siirrettäviä liikennelaskureita ja asukaspalautteet on todella tärkeässä roolissa, eli 2000 asukkaan FCG-kysely vuosittain. Ja sitten pyöräväylien talvikunnossapidon laadunvalvonta on yksi keino, muun muassa pyöräilyagenttien ja sitten crowdsourcing-app on toinen, mitä me käytetään, eli liikennemerkit on kartoitettu kaikki sillä ja sitten tuo pyöräteiden kunto. Hyvä. Ja teillä on niin kuin kattavasti tietoa siis omasta verkosta ja sen laadusta ja myös sitten siitä kunnosta eli niin kuin omaisuudenhallinnan näkökulmasta niin hyvät lähtökohdat. Tiedossa varmasti mitä pitää sitten kehittääkin. Kyllä, tuon apin kautta ja sitten joka kevät aina talven jälkeen kartoitetaan, missä tarvii huoltoa ja, tai kunnossapito ja vauriot ja muut. Kuulostaa hyvältä. Tiedätkö yhtään, miten asukkaat ovat ottanut tämän crowdsourcen ilmeisesti hyvin vastaan, kun on tietoa kertynyt kuitenkin? Kyllä, on se hyvin otettu vastaan ja jatketaan. Hyvät kokemukset on toistaiseksi ja muissakin kaupungeissa sitä on käytetty hyvillä kokemuksilla. Joo. No sitten jos mennään siihen, että mihin sitä tietoa hyödynnetään, niin mitä kaikkea, mihin kaikkeen sitä Vaasassa on hyödynnetty tähän mennessä? Eli periaatteessa se, että pystytään faktoilla perustelemaan, mutta unohtamatta sitä potentiaalia. Eli jos väylä menee tästä ja sitten halutaan siirtää tuohon toiselle, niin katsotaan, jos siinä on enemmän potentiaalia, niin sitten ohjataan esimerkiksi superkunnossapitoluokka siihen. Niin ohjataan käyttäjiä sitä kautta. Eli faktat ja potentiaalit. Sitten myös eri suunnittelutasoilla, esi-, yleis- ja rakennussuunnittelussa. Me laitetaan kaikki suunnitelmat näkyville ja niihin reagoidaan. Tai niistä saatu palaute niin vastataan jollain määrin, ja jos on mahdollista, niin aina muutetaan suunnitelmia, tai jos nähdään tarvetta. Sitten on tietenkin nämä strategia-avaintuloisalueiden mittareissa. Viestinnässä muun muassa nostetaan käyttäjämääriä esille. Hankeohjelmoinnissa ja sitten ihan toiminnan suunnittelussa. Ja olettaisin varmaan, että myös sitten niin kuin päättäjän vuorovaikutuksessa aika isossa roolissa toi tiedolla perustelu. Ja kyllä, faktoilla aina perustellaan ja nostetaan esiin. Kyllä. No, onko jotain hyviä nostoja siitä, että millaisia hyötyjä te olette tiedon hyödyntämisen kautta saaneet? No pystytään perustelemaan kehitystoimenpiteitä esimerkiksi ja sitten tulevaisuuden senaarioiden laadinta eli suunnitteluapuna. Sitten on tietenkin nykytilan kuvausta. Tehostetaan viestintää ja kohdennetaan sitä, kun nähdään numeroita. Ja sitten se on yleisesti se faktoilla pystytään perustelemaan paljon tehokkaampi kuin millään muulla. Kyllä. Että ei ole tavallaan ilmasta vedetty, vaan numeroita, vaan on numerot kerätty jostakin. No, millaisia haasteita teillä on tiedon joko keruun tai hyödyntämisen saralla tullut
tullut vastaan tai millaisia olette niin kuin tunnistanut tulevista ajatuksista, että mitkä aiheuttaa pohdittavaa? Tarvitaan enemmän jatkuvan mittauksen seurantaa ja enemmän jatkuvia mittauksen pisteitä, että saadaan sitten tuo reaaliaikainen liikennemalli tai parannetaan sen reaaliaikaisen liikennemallin laatua. Mutta sitten toisaalta mallin avulla voidaan paikata sitä liikennelaskojen puutetta. Eli se datan määrä jossain määrin kuitenkin kertoo sen luotettavuudesta. Sitten on toi valmiit mittausjärjestelmät ovat kalliita. Täten meillä on meneillään toi selvitellään IoT-data-alustan hyödyntämistä. Ja sitten on tietenkin, johon kytketään edullisempia sensoreita. Eli määrällä voidaan korvata laatua. Se on yksi tapa. Sitten yksi isoin ongelma, mitä on varmaan muuallakin, että data on hajallaan, että tarvitaan kerätä se yhteen käyttöliittymä. Varmaan sitten seuraava otantakyselyt ja asukastyytyväisyyskyselyt ei herätä hirveästi vastauksia. Se on joka paikassa varmasti sama ongelma, niin se heikentää sitä kokonaista laatua. Ja esimerkiksi superkunnossapitoluokan kohdennettu asukastyytyväisyyskysely voi olla haastavaa ja sitten selvittää, että missä se menee se todellinen asukastyytyväisyys, että onko se vain sillä väylällä vai onko se kokonaisuudessaan, mitä he ovat arvioineet. Ja sitten meillä on tietenkin mittareissa on teknisiä ongelmia, sensorit tukossa, akku loppu, muita teknisiä ongelmia. Joo, tuo varmasti tavallaan asukaskyselyiden houkuttelevuuden kasvattaminen, niin se on varmasti kyllä keskeinen tai haaste kaikkialla ja varmasti sit myös se tavallaan semmoisen yksilöllisemmän käyttäjäkokemuksen selvittäminen on vielä oma kysymyksensä. Kyllä, saisi enemmän vastauksia, niin laatu paranee ja saadaan kattavampi otanta siihen. Että kyllä. Kyllä. No sitten tämän päivän hengessä, jos viimeisenä katsotaan vähän eteenpäin, niin mitä näet tulevaisuudessa, millaista tai miten tiedonkeruuta ja sen hyödyntämistä tulisi kehittää tai kehitettää teille? No aikaisemmin mainitsin sen IoT-data-alustan käyttöönotto ja sitten toi sensoriverkoston merkittävää laajentamista. Meillä on tulossa toi 4 korkeakoulun yhteistyössä, kehitetään sitä. Sitten arvopohjainen segmenttimalli liikkumisen ohjaukseen. Eli se mallintaa ihmisten noita arvovalintoja kestämien kulkumuotojen valinnassa. Eli me yritetään ohjata ihmisten valintoja ja sitten mä tutkin, että miten ne tekemiset vaikuttaa arvoihin. Ja tähän on me saatu nyt Traficomin avustusta. Sitten liikennemallin parantaminen lisäämällä mittauspisteitä ja lisää sitä mallin laatua tai mallinnuksen laatua. Ja sitten ihan staattisten aineiston keräämistä enemmän, että lisää pysyviä mittauspisteitä. Onko teillä ajatuksia siitä niin kuin laskentapisteverkoston tai verkon laajuudesta? Onko jotain ajatusta vielä? Ei ole sen syvällisempää, vaan nyt ihan esimerkkinä nyt superkunnossapitoluokan tiimoilta lähdetään tutkimaan liikkuvilla mittareilla, että miten ensin luodaan se ja sitten katsotaan, jos tarvitaan pysyvää seurantaa siihen, niin sitten luodaan pysyviä ratkaisuja sinne reitin varrella ja seurataan. Joo. Ja sitten sitä kautta pystytään analysoimaan, että onko tämä tarpeellinen reitti vai siirretäänkö muualle. Kuulostaa hyvältä ja tuo niin kuin kuulostaa hienolta, että te olette tunnistaneet, että valmiit järjestelmät on kalliita, niin kehitetään oma. Joo, se on hyvä. Hyvä, ei jäädä pienten haasteiden eteen sitten voivottelemaan, vaan mennään eteenpäin. No miten, onko jotain sellaista tietoa tai muuta tähän aihepiiriin liittyen, mitä te olette tunnistaneet, että tarvittaisiin? No enemmän se Vaasan tietojen syöttäminen kansallisiin järjestelmiin ja sitten muutkin kunnat, kaupungit syöttäisiin sinne, niin saadaan enemmän sitä dataa jakoon, hyödynnetään muistakin. Eli yhteistyön lisäämistä valtion ja kuntien ja kaupunkien välillä.
ja sitten tietenkin nämä tutkimuslaitokset mukaan, yliopistot, korkeakoulut. Eikä pystytään hyödyntämään ja tehostamaan sitä tietoa. Ja sitten se oli tietenkin, kun se syötetään järjestelmään, niin se olisi kootusti hyödynnettävistä kaikilla. Ei sitä pyörää kannata keksiä uudelleen, vaan samanlaisia tilanteita muualla. Totta kai pitää räätälöitä tilanteen mukaan. Mutta. Kyllä, se helpottaisi varmasti meitä niin kuin valtionhallinnon päässäkin toimivia niin kuin tavallaan se tieto olisi meillekin paljon helpommin saavutettavissa. Että. Kyllä. Ja sitten meillä on pyöräliikenteen ja kävelyinfran kustannukset eritellään ja tullaan erittelemään korostetusti. Tämä on jossain määrin tähän asti, mutta tästä eteenpäin me ei pidä huolen siitä, että se niin paljon kuin pystytään niin erotella, jotta pystyy oikeasti seuraamaan, että mitä ajolle liikenteeseen käytetty ja sitten mitä on pyörä ja kävely, eli kestäviin kulkumuotoihin käytetty. Kyllä, ja saadaan kävely- ja pyöräliikenteen budjetistakin kaikki irti niin sanotusti, kun ei tiedetään, mitä oikeasti meni sinne. Et ei voi syöttää niitä ajoneuvoliikenteen kuluja sinne pyöräliikenteen puolelle ja sitten ihmetellä, kun ne kulut on niin korkeita, vaan ihan jakaa. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia keskustelusta. Kiitos. Ja kiva, kun pääsit paikalle meille. Kiitos. Joo, kiitos paljon. Mielenkiintoista keskustelua ja moninaisia termejä ja teknisiä laitteita. Että on varmaan hyvä kysellä Samuelilta vielä lisää, jos omaan kuntaan haluaa vastaavia hankkia. Nyt tiedetään nämä Vaasan esimerkit, että miten liikkumistietoa kerätään ja hyödynnetään. Meidän olisi varmaan pitänyt mennä Vaasaan kyselemään liikkujilta, että liikkumistottumuksia ja syitä liikkumisvalintoihin, mutta käytiin kollegan kanssa sen sijaan tässä Tiedekulman nurkilla kyselemässä vähän liikkujilta, että miten liikutaan ja minkä takia. Eli katsotaan pieni video. Moi, me tultiin tänne Tiedekulman nurkille jututtaa ohikulkijoita. Kuulemaan vähän, että miten porukka on liikkeellä. Oot liikkeellä nyt kävellen, eikö vaan? Joo, tai julkisilla tuonne, mutta kyllä kävelin tässä kohtaa. Okei, no minkälainen rooli kävelyllä tai pyöräilyllä on sulla arjessa? No toivoisin, että olisi koko ajan isompi. Mulla on työmatkaa 13 kilometriä, niin sitä harvemmin tulee kokonaan käveltyä, mutta pätkiä. Ja sitten toisaalta on just hankkimassa sähköpyörää, että saisi sen työmatkapyöräilyn isommaksi osaksi arkea. Oletko kokeillut ennen sähköpyörää? Kuopiossa on kaupunkipyörällä sähköpyörät, niin siellä on kokeillut. Se oli aika kiva. Eli on hyviä kokemuksia? No, vähän. No niin, millä sä oot tänään liikkeellä? Kävely. Minkä takia just kävely? Mä asun tuossa Kruunhaassa. Aika helppo. Okei. Okay. Mitäs millainen rooli kävelyllä ja pyöräilyllä on ylipäätään sun arjessa? Tosi iso. Musta tuntuu, että aina kun on mahdollista, niin pyöräilen kaikkialle ja kävelen sit, jos ei ole kiire mihinkään, niin kävelen pääsee kanssa stadissa tosi helposti. Moi, milloin oot tänään liikkeellä? Moi, ratikalla itse asiassa. Okei, tuleeko usein liikuttua ratikalla vai miten liikut? Päivittäin oikeastaan, tai muilla julkisilla kulkuvälineillä, joo. Okei, no minkä takia oot valinnut just ratikalla liikkumisen? No mä asun Töölössä itse, niin mä pääsen tosi nopeasti tähän kampukselle. Et se on oikeastaan kaikista kätevin mulle. Joo. Ootko kokeillut näitä kaupunkipyöriä? Ootko liikkunut niillä? Oon liikkunut joo, kesäsin yleensä niillä. No, entä jos niitä olisi ympärivuotisesti, niin kiinnostaisiko kokeilu? No Suomen sään takia tuskin. Tai niin kuin, että kyllä mä sitten varmaan valitsisin mieluummin vaan jonkun raitiovaunun tai bussin, niin kuin normaalistikin. Okei, eli mikä siinä vaikuttaa valintaan? Siis oikeasti varmaan sää. Kyllä mä mieluummin istuisin vaikka aamulla luennolle mennessä niin sisälle. No niin hei, me nähtiin, että sä kurvasit pyörällä tähän, niin ootko useinkin pyörällä näin talvisaikaan liikkeellä? Joo, on liikkeellä. Melkein kaikki pyörä tai tuommoiset työmatkat ja muut teen pyörällä. Ihan ympäri vuoden? Joo, paitsi että nyt itse asiassa
tähän harvemmin, koska mä asun tässä sen verran lähellä, että mä kävelen tänne. Mutta sitten jos on jotain pidempää, niin sitten kyllä pyörällä kaikki. Niin just. Kaikki Helsinki tai pääkaupunkiseudun sisällä tapahtuu. No mitäs kokemuksia sulla on tai ajatuksia siitä, että miten me saatais enemmän vielä ihmisiä liikkuun pyörällä ympäri vuodenkin? Niin, no varmaan siis paremmat baanat. Loska ja lumi varmaan estää. Millä sä oot tänään liikkeellä? Kävelen myös. Miten sä yleensä liikut sun arjessa? No mä asun tossa Etutöölössä, niin aika paljon kävellen tai jygellen, mutta jos mä menen skoleetan kauemmas, niin mä käytän julkisiin. Okei. Okay. Mites toi pyöräily? Ootko kokeillut sitä talvella ollenkaan? En. Mä käytän lähinnä alemman fillariin, niin se ei ole talvella käytössä. Ei silleen talvella. Jos olisi käytössä, niin luuletko, että hyppäisit sen selkää? No vähän ehkä jännittäis silleen ajalla jäällä. Jos olisi oikeasti niinku safe, niin miksei. Millä olet tänään liikkeellä? Ratikalla on tullut tänne. Okei. Okay. No tykkäätkö liikkua täällä kaupungissa myös pyörällä? No mä en kauheasti tykkää pyöräillä kaupungissa. Että mä jotenkin koen sen vähän vaikeaksi, kun on ratikoita ja busseja ja autoja ja jalankulkijoita, niin mä en itse kauheasti tykkää. Olisiko jotain asioita, mikä saisi innostumaan tai mahdollistamaan pyöräilyn täällä kaupungissa? No ehkä semmoinen oma perehtyminen ehkä siihen enemmän jotenkin. Mä luulen, että se voisi niinku toimia mulle. Tarkoitatko reittejä vai? Joo, sellaista ja sit myös, tai vaikka menisi jonkun ystävän kanssa yhdessä, niin sekin voisi toimia. No onko sulla ajatuksia siihen, että miten me voitaisiin saada muitakin ihmisiä liikkuu enemmän kävellä ja pyörällä? No, hyvä kysymys. Mun mielestä toi Alepa pyörä ja noi, tai lähinnä se itse asiassa, niin on jo aika hyvä. Et ehkä jos niitä olisi vielä enemmän ja niitä olisi vielä enemmän parkkeja, mihin niitä jättää, niin se voisi ehkä innostaa vielä enemmän liikkumaan, koska niihin ei aina pitää luottaa silleen, että jos se parkki on vaikka tyhjä tai jos se menet johonkin, missä ei ole lähellä, niin sit se voi olla vähän silleen vaikea. Mutta mun mielestä se on jo hyvä alku. No niin, onko sulla ajatuksia siihen, miten voitaisiin saada lisää ihmisiä kävelemään ja pyöräilemään? Joo, mä komppaan tuota aikaisempaa. Musta niitä voisi olla enemmän noita alpapyöriä ja pyöräily- ja skuuttimahdollisuuksia. Ja sitten sen lisäksi olisi niinku mahtavaa, että tulisi vielä enemmän kävelyteitä, pyöräteitä. Sitten helpotettaisiin niitä tapoja liikkua, otettaisiin autot pois vaikka Espalta ja mahdollistettaisiin sitä pyöräilyä ja kävelyä vielä enemmän. Ootko ikinä noita skuutteja käyttänyt? On, aika paljonkin itse asiassa. Se on kätevä vehje stadissa, kun se voi jättää minne vaan, niin se toimii hyvin. So I saw you all walking here. So are you walking a lot here in city or? Yes. I think that's my most common way of getting around in the city. Yeah, I think Helsinki is a city where you can walk anywhere, basically. Yeah. Besides. Especially if you live within the city center and then study in the city center, it's pretty easy to just walk everywhere. Or then also then during like the summer months, I'll use the Alepa bikes as well. Okay, so is this something you would maybe do better here? Or I mean, what are the problems? I think it's the ice. Onko sä millä tänään liikenteessä? Kävellä ja metrolla. Okei, minkä takia teet just tällaisen valinnan? No se on kaikkein kätevin ja nopein koulu ja sit työpaikan välillä. Okei, mitäs millainen rooli kävelyllä ja pyöräilyllä on sun elämässä ylipäätään? No mä kävelen tosi paljon joka päivä, mutta talvella en pyöräile. Mikäs siinä on syy? No, mulla ei ole talvirenkaita, mun pyörä on vähän sellainen niin heikonlainen, niin se ei ihan kestä näitä kelejä. No mitäs mieltä sä oot siitä, että miten me voitaisiin saada enemmän ihmisiä vielä kävelemään ja pyöräilemään omassa arjessa? No siis niin kuin katujen kunnossapito ja pyörätiet ja työpaikoilla kannustaminen erilaisilla haasteilla ja pienillä bonuksilla, niin voisi olla ihan kiva. No niin, siinä videolla pohdittiin pitkälti liikkumista nykytilanteessa, eli miten liikutaan nyt, mutta sitten on aika suunnata katseet tulevaisuuteen. Eli pyydän tänne Tuomisen Anun VTT:ltä ja Katariina Kiviluodon Turun ammattikorkeakoulusta. Saamme kuulla tämmöisiä tulevaisuuden skenaarioita kävelyn ja pyöräliikenteen osalta. Tervetuloa. Kiitos. Ja Anulle ja Katariinalle sopii myöskin laittaa kysymyksiä chattiin. Kunhan kysymykset ovat helppoja, eikö niin, Anu? Kyllä. Joo.
Ajattelin, että pitäisikö me ensin sanoa, miksi me ollaan täällä yhdessä. Mikä on tämä meidän yhdistävä tekijä. Eli mennään vaikka yksi eteenpäin. Me ollaan Anun kanssa molemmat työskennelty tämmöisessä Style-hankkeessa, missä mukavasti yhdistetään sekä kestävää liikkumista että myös fyysistä aktiivisuutta ja näiden molempien tämmöisiä haasteita. Ja se on tuonut meidät yhteen ja meidän mielestä se on ainakin varsin semmoinen hedelmällinen tapa lähestyä tätä asiaa, vai mitä sä tykkäät? Joo, kyllä vaan, ja tässä esityksessä tekin tulee esille, niin ei pelkästään niin kuin ihan pitkälle tulevaisuuteen kattavia asioita, mutta myös vähän niin kuin nykyhetkeä ja pelataan nykytilanteeseen näitä skenaarioita myöskin. Kyllä. Ja me ollaan tosiaan laadittu nämä skenaariot tämän Style-hankkeen puitteissa, ja ne on vuodelle 2034 tässä meillä. Mutta koska itse edustan tulevaisuuden tutkimusta, niin haluan tuoda myös tämän tulevaisuusnäkökulman, että miksi me puhutaan tulevaisuudesta just ja millä tavalla me siitä puhutaan. Eli me tulevaisuuden tutkijat yleensä, kun me puhutaan tulevaisuudesta, niin me puhutaan tulevaisuuksista, eli monikossa tulevaisuuden sijaan. Ja tämä ajatus tässä taustalla on se, että me painotetaan tavallaan sen tulevaisuuden avoimuutta, eli sitä, että mahdollisia tulevaisuuksia on siis useita. Tulevaisuus ei ole mitenkään ennalta määrätty, vaan me voidaan meidän omilla valinnoilla ja poliittisella päätöksenteolla voidaan vaikuttaa siihen, millä tavalla se muotoutuu. Tuossa on tuommoinen hyvin yksinkertaistettu rautalankamalli siitä, että miten kun tehdään nykyisyydessä päätöksiä, niin se aukaisee ikään kuin monenlaisia vaihtoehtoisia tulevaisuuksia. Että jokainen päätös voi avata useita eri vaihtoehtoja. Ja usein multakin ja kollegoilta kysytään, että ennustetaanko me tulevaisuutta, ja mehän emme ennusta tulevaisuutta, vaan meidän ideana on ikään kuin osoittaa ja tuoda esiin sitä, että meillä on lukuisia vaihtoehtoja. Ja tässä nykyisyydessä on erilaisia vaihtoehtoja, että mikään ei ole niin kuin ennalta määrätty. Ja skenaariot sinällään, niitä voi ajatella semmoisina niin kuin tavallaan ajatuksellisina testialustoina, joiden avulla me voidaan testata ja hahmottaa erilaisten tekijöiden ja toimenpiteiden yhteisvaikutuksia. Nyt vaikka poliittisen päätöksenteon vaikutuksia tämmöisessä turvallisessa ympäristössä voi vähän niin kuin leikkitellä. Ja totta kai sitä voi tehdä myös ihan siinä omassa elämässäänkin, että voi hahmotella sitä omaa tulevaisuuttaan ja niitä eri vaihtoehtoja, mitä on. Mutta tämä on niin kuin tavallaan se premissi, mistä me lähdetään liikkeelle. Ja nyt tähän melko lyhyesti käydään näitä skenaariot nyt läpi, mutta me tosiaan toteutettiin keväällä 2020 just pahimman lockdownin aikana tämmöinen Delfoi-kysely. Delfoi on siis tulevaisuuden tutkimuksen menetelmä, joka on tämmöinen anonyymi asiantuntijapaneeli, johon kutsutaan tyypillisesti tietyn alan asiantuntijoita keskustelemaan anonyymisti jostain aiheesta. Me kartoitettiin asiantuntijoiden näkemyksiä kävely- ja pyöräilyn tulevaisuudesta ja liikenteen tulevaisuudesta noin niin kuin ylipäätään. Ja tuo 2034 tulee siis ihan henkilöliikennetutkimuksen tästä syklistä. Et se on sillä tavalla heitetty mahdollisimman lähelle sitä 2030, että voidaan vähän sitä niin kuin kansallisen kävely- ja pyöräilyohjelman näitä tavoitteita peilata. Ja samalla myös kartoitettiin tällaisia erilaisia haasteita ja ajureita, mitä nämä asiantuntijat näkevät näissä nykyisissä kulkumuotojen edistämiskeinoissa. Tämän paneeliin osallistui 30 liikenteen ja liikkumisen asiantuntijaa. Se pidettiin, tietysti kun oli tämä lockdown, niin pidettiin ihan tämmöisenä online-muotoisena. Tosin me oltiin se online-muoto päätetty jo aikaisemmin, että se on semmoinen kätevä ja tavallaan helppo tapa kerätä näitä mielipiteitä ja näkemyksiä. Ja tuloksena tosiaan 5 skenaariota kävely- ja pyöräilyn tulevaisuudesta. Käydään niitä nyt suhteellisen lyhyesti läpi. Tässä on nyt paljon informaatiota, mutta ehkä nostaisin nyt noin niin kuin lyhyesti esille, että minkä tyyppiset 2 tulevaisuutta tai tämmöistä niin kuin skenaariota meillä on esimerkiksi liittyen autopainotteiseen tulevaisuuteen liikenteessä. Eli on tämmöinen business as usual. Eli jatketaan vähän niin kuin samaan malliin niin kuin ennenkin, että ei puututa
yksityisautoiluun sen kummemmin. Ja tavallaan tämä liikennejärjestelmän rakenne pysyy pitkälti samana. Ja sitten meillä on tämmöinen autoriippuvainen elämäntapa, jossa puututaan siihen yksityisautoiluun entistä vähemmän. Eli ei senkään vertaan kuin nykyään, mikä sitten taas on ehkä johtanut siihen, että se kävelyn ja pyöräilyn asema on aika marginaalisessa asemassa sit siinä liikennejärjestelmässä. Sitten on tuossa keskemmällä, meillä on kaksi tämmöistä joukkoliikennestrategiaa, tai näitä skenaariota. Jos toisessa bussiliikenne romahtaa, tämä ehkä jonkin verran peilaa sen ajanjakson ilmapiiriä, milloin tämä kysely toteutettiin. Et silloinhan me oltiin lockdownissa, eikä kukaan liikkunut yhtään mihinkään bussilla. Et se varmaan heijastelee tässä. Mutta sitten meillä on joukkoliikenteen tämmöinen kultakausi, jossa tavallaan se liikennejärjestelmä, kestävä liikenne, joukkoliikennejärjestelmä näkee kävely ja pyöräily semmoisena keskeisenä osana sitä matkaketjua. Ja siinä niin kuin tässä se perustelu tavallaan lähtee siitä, että meidän pitää tarjota tämmöinen oikeudenmukainen kaikille yhtä lailla mahdollisuuksia tarjoava joukkoliikennejärjestelmä. Ja sitten meillä on tämä tämmöinen kävely- ja pyöräilypainotteinen vihreä skenaario, jos meillä on autottomia alueita ja vehreää tämmöistä niin kuin infraa ja painotus on nimenomaan siellä kävely- ja pyöräilyinfrassa. Edistämiselle, kävely- ja pyöräilyn edistämiselle on vahva tämmöinen poliittinen mandaatti. Uskalletaan myös puuttua siihen yksityisautoiluun. Ja elämäntavoista ehkä nousee terveellisyys ja semmoinen ilmastomyönteinen näkemys. Ja kävely- ja pyöräily on niin kuin hyvä tapa liikkua paikasta toiseen myös tältä kantilta. Tähän nykytilanteeseen on huomiota ehkä nostanut tästä kävely ja pyöräily tästä keskimmäisestä skenaariosta, että mitkä sieltä niin kuin asiantuntijoiden mielessä eniten nousi esiin. Täällä on paljon puhuttu myös tästä niin kuin poikkihallinnollisesta yhteistyöstä. Se oli sellainen, mitä asiantuntijat katsoivat, että sitä on liian vähän nykyään ja tavallaan sitä toivotaan lisää. Tämmöisiä koordinoituja yhteisiä toimenpiteitä, tukea siihen pitkäjänteiseen suunnitteluun ja investoida myös semmoiseen laadukkaaseen infraan, uskalletaan investoida, on niin kuin mandaatti investoida siihen. Ja sitten myös se, että puhutaan näistä kävelyn ja pyöräilyn eduista hyvin laaja-alaisesti ja monikanavaisesti ja erilaisilla foorumeilla, että tuodaan niitä etuja niin kuin monilla eri tavoin esille. Nappasin tähän tuosta uudesta henkilöliikennetutkimuksesta myös tuommoisen oman palkin, mutta tässä on matkasuoritteet, kilometri per viikko per henkilö. Eli tuossa tällä puolella on noin henkilöliikennetutkimuksen matkasuoritteet ja sitten tällä puolella on näiden eri skenaarioiden matkasuoritteista sitten näkemystä. Ja kuten nähdään, niin me Anun kanssa kovasti pohdittiin, että mitä me tästä voidaan sanoa, että on toki, nämä on aika paljon optimistisempia nämä skenaariot. Toki tässä on myös aikaa meillä huomattavasti enemmän. Ja ehkä tuo henkilöliikennetutkimus heijastelee muutenkin. Siinähän niin kuin koko matkasuoritus sinällään on tippunut, niin heijastelee sitä lockdown- ja koronatilannetta. Et näin me ehkä ajateltiin, että siinä sen voisi sillä tavalla selittää. Mutta noista mä ehkä nostaisin just tuon joukkoliikenteen ja kävelyn ja pyöräilyn nämä skenaariot tuossa. Niin niissähän niin kun kävely- ja pyöräilyn osuus on ihan selkeästi, tai se matkasuorite on ihan selkeästi kasvanut, mutta on päässyt siihen ehkä vähän eri tavalla. Et toisessa on niin kun tämä oikeudenmukainen matkaketju, joukkoliikenne, kestävä liikenne, tavallaan se lähtökohta, ja toisessa on ehkä lähtee sit enemmän sieltä tavallaan sieltä ihmisten elämäntavoista ja myös semmoisesta poliittisesta paineesta. Et niissä on ehkä hiukan filosofinen ero, sanoisin, näiden kahden välillä sitten, että millä tavalla siihen on päästy siihen kasvaneeseen osuuteen. Mut tässä näistä nyt lyhyesti, jos mä annan Anulle. Joo. Voin tässä vaikka sanoa vielä muutaman sanan, jos sä laitat takaisinpäin sinne. Niin jos tuossa vasemmalla puolella tosiaan näitä
kolme viimeistä henkilöliikennetutkimusta, jos katsotaan sieltä niitä tota kävely- ja pyöräilyn osuuksia, niin nehän on aika lailla niin kuin samansuuruisia, että tilanteessa ei ole kauheasti muutosta tapahtunut tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Ja jos sitten peilataan noihin skenaarioihin, joiden aikahan taas on ajateltu vähän pidemmälle, ettei toki puhuta nykyajasta vuodelle 34, mutta silti niin onhan se ehkä tietenkin vähän hämmentävää, että tämä autokeskeisen elämäntavan skenaariossa on lähimpänä tätä nykytilannetta oleva tilanne kävely- ja pyöräilyn osalta. Kyllähän se jotakin osoittaa, että niin kuin aiemmin jo tuossa mainittiinkin, paljonhan on täytyisi varmaan asialle tehdä, että päästäisiin siitä samasta. Toki hyvä niin, että ei olla menty alaspäin, mutta eteenpäin olisi ihan hyvä mennä. Mutta sitten taas toisaalta, mitä tuossa aiemmassakin esityksessä tuli esille, niin laitan vaan sinne seuraavaan diaan jo, niin kilometrimääräthän tämän henkilöliikennetutkimuksen mukaan verrattuna aiempiin vuosiin, niin kävelyn ja pyöräilyn osalta, niin niissähän on tapahtunut ihan positiivistakin kehitystä. Et jos tässä on jalankulu- ja pyöräliikenteen kulkutapaosuudet vuosilta 2016 ja 2021 eri kaupunkiseuduilla, sininen ja harmaa kuvaa jalankulkua ja oranssit sitten pyöräliikennettä, niin jos tässä katsotaan, niin esimerkiksi Helsingin seutu, siellähän on tilanne kehittynyt mainion suuntaan. Joensuussakin näyttää hyvältä ja Oulun seutu on ollutkin ihan hyvä ja siellä on jopa vielä vähän petrattu tuossa pyöräliikenteen osalta. Ja nämä kolme kaupunkiseutuahan oli sit sellaisia, joissa tämä kävely- ja pyöräilyn kulkutapaosuus on nyt jo saavuttanut sen 35% osuuden, joka oli yksi näistä tavoitteista siellä kävely- ja pyöräilyn edistämisohjelmassa. Et ihan hyviäkin kehityksiä on havaittavissa. Ja tässä samaisen Style-hankkeen yhteydessä, niin ei tässä skenaariotyössä, mutta meillä oli myös semmoinen toinen työkokonaisuus, jossa me pohdittiin ja käytiin läpi näitä eri kaupunkiseutujen kävely- ja pyöräilyn kehittämistoimenpiteitä, mitä on tehty erityisesti liikkumisen ohjauksen hankkeessa, mutta myös mitä muuta on tehty kaupunkiseuduilla. Ja haastateltiin 6 kaupunkiseudun toimijoita ja muitakin kävelyn pyöräilyn asiantuntijoita. Katsottiin myös näitä kävely- ja pyöräilyn edistämissuunnitelmia. Ja sieltä sit löydettiin muutama semmoinen olennainen tekijä, mitä näyttää, että on niin kuin näillä edelläkävijä kaupungeilla, ne on niitä asioita, joita on tehty oikein. Eli ensimmäinen on tuo edistämisen pitkäjänteisyys, oli se sitten sitä infran kehittämistä tai oli se sitten kokeilutoimintaa eri muodoissaan, mutta se pitkäjänteisyys on tosi tärkeää. Näistä kokeiluista, niin niitähän on tehty aika paljonkin, mutta jotta ne parhaat käytännöt ja opit saadaan näkyviksi, niin siinä sellainen systemaattinen arviointiprosessi siitä, että mitä oikeasti näillä kokeiluilla on saatu aikaan, onko se nyt edistänyt mitä ja kuinka paljon. Ja oikeastaan niin kuin siinä se systemaattinen ja niin kuin pitkäjänteinen toiminta myös, että jos katsotaan vain yhtä kokeilua, niin siitähän ei paljon tiedetä, mutta että jos sitä samaa toimintaa jatketaan vähän pidemmälle, niin siitä jo ehkä voidaan sit saadakin jonkinnäköistä informaatiota, että vaikuttaako tämä myös pidemmällä jänteellä. No sitten tämä ei ole varmaan teille asiantuntijoille täällä uutta, tämä kestävän liikkumisen vastuutaho, että sellaisen olemassaolo, tämmöisen position perustaminen on tosi tärkeää, jotta voidaan koordinoida myös eri hallinnonaloilla tehtävää kävelyn ja pyöräliikenteen edistämistyötä. Ja sitten vielä tämmöinen niin kuin laaja-alaisempi osaamisen ja voimavarojen kasvattaminen, jota me on kutsuttu muutoskyvykkyydeksi. Eli se kattaa aika paljonkin asioita, mulla on tuossa dia seuraavana siitä sitten vähän tarkemmin, mutta sitä saadaan niin kuin laajemmalti kasvamaan. Ja rahoitus on toki erittäin tärkeä tekijä, että se täytyy olla myös kunnossa. Tässä sitten vielä
tarkemmin näitä muutoskyvykkyyden tekijöitä, joita me tunnistettiin. Eli tarkoitetaan nimenomaan niin kuin osaamista ja laajemmasti niin kuin kaupunkiseudun voimavaroja edistää kävelyä ja pyöräilyä. Täältä meidän aineistosta nousi 7 tämmöistä tekijää, jotka on tärkeitä, jotta kävelyä ja pyöräilyä saadaan edistettyä. Ensimmäisenä tämmöiset visionaariset muutosta eteenpäin vievät yksilöt, ja toki päättäjillä täytyy olla myös sitoutuneita. Nämä ei välttämättä tarvitse olla kaupungin omia työntekijöitä. Voi olla myös muuta, jotka on aktiivisesti siinä kävelyn pyöräilyn edistämistoiminnassa mukana, joka puskee sitä asiaa systemaattisesti jatkuvasti eteenpäin. No toisena on sitten tämä liikennejärjestelmän tilan systemaattinen seuranta kaikkien liikennemuotojen kulkutapojen osalta, jotta pystytään kehittämistoimia tekemään, täytyy tietää, että missä ollaan. Et muuten, jos ei ole mitään verrokkia, että tiedetään, että missä ollaan oltu ja mihin ollaan, niin ei voida myöskään suunnitella sitä, että mihin ollaan menossa. Kolmantena tämä aktiivisen ja kestävän liikkumisen tulevaisuustyö. Tätähän paljon jo tehdäänkin niiden kävely- ja pyöräilyn kehittämisohjelmien myötä, ja se on niin kuin todella hyvällä mallilla näyttäisi olevan, ja siihen nyt, niin kuin just äsken tuossa kuultiinkin, niin lisää rahoitusta onneksi on myös tulossa. No sitten neljäntenä tämä kokeiluhankeasia, siitä jo mainitsinkin. Ne on niin kuin todettu tosi tärkeiksi keinoiksi, niin kuin, jotka antaa käyttäjille mahdollisuuden kokeilla sitä muutosta. Jos kokeilee vaikka sitä sähköpyörää tai yleensä työpaikkapyöräilyä, niin siitä helposti sitten, tai helpommin se muuttuu käytännöksi. Ja sitä voi pohtia siinä samalla myös, että kuinka tämä osuisi minun arkeeni ja kuinka voisin sopeutua tämän tapaiseen käyttäytymiseen. Mutta sitten se, missä vähän on vielä selkeästi petrattavaa, on tässä viitoskohdassa, eli nämä kokeilut on hyödyllisiä ainoastaan, jos niistä opitaan uutta. Jos ei ole semmoista systemaattista arviointijärjestelmää tai prosessia, jolla niiden vaikuttavuutta mitataan, arvioidaan, niin helposti kokeilut jää vain kokeiluiksi semmoisiin vuoden mittaisiksi jutuiksi, että no okei, tämä nyt oli ihan kiva juttu, mutta entäs sitten? Että se olisi hyvä, että siinä ehkä päästäisiin vielä vähän pidemmälle ja sitä saataisiin kehitettyä pidemmälle. Tuohon liittyen helppokäyttöiset ohjeet ja toimintamallit lopputuleksena, niin ne on aina niin kuin semmoisia, tai tämän aineiston perusteella niin koettiin tärkeiksi ja edistää sitä, että tämmöiseksi parhaat tai hyvät käytännöt, joita on testattu, niin ne otettaisiin jatkuvampaan käyttöön. Ja sitten vielä tämä hallinnolliset, toimialakohtaiset, kulttuuriset, rajat ylittävä yhteistyö. Siitäkin on ollut puhetta, niin se on tosi tärkeää, että ei vaan katsota sitä liikennesuunnittelua tai pysäköintiä vaan, tai ehkä sitä virkistystoimintaa, vaan että niiden monen alueen yli mietittäisiin sitä kävelyn ja pyöräliikenteen edistämistä. Edetäänkö yhteen? Joo. Eli mitä terveisiä meillä on tulevaisuustyöstä? Joo, tässä on näitä päänostoja tavallaan, että mitä jäi käteen. Ulos liikennekuplasta, mitäs me sillä tarkoitetaan niin, tarkemmin? Niin, siis aika usein ollaan sellaisessa liikennekuplassa, että katsotaan sitä asiaa aika puhtaasti omasta näkökulmasta. Ja mun mielestä sen kuplan voisi aika puhkaista. Tai sitten sitä voisi laajentaa, että otettaisiin ehkä vaikka rohkeasti niitä muita hallinnonaloja mukaan, vaikka terveyden edistämistä, liikuntaa, opetustointa, kulttuuria, että saadaan niin kuin monimuotoisemmin mietittyä, että millä keinoilla me voidaan sitä kävelyä ja pyöräilyä lähteä sit edistämään, että voidaan saada sieltä ehkä uusia eväitä ja uusia näkökulmia. Pitäisin sitä ihan semmoisena aika keskeisenä, että se nousi se poikkihallinnollisen yhteistyön puute aika mun mielestä aika niin kuin todella suoraan sieltä aineistosta, mitä meilläkin niissä skenaarioissa oli, niin se tuotiin uudestaan ja uudestaan esille. Tämä voisi olla yksi tapa, otetaan rohkeasti saman pöydän ääreen eri alojen edustajia. Yhteinen tavoite,
Joo, mitä mieltä? Yhteinen tavoite, joo. Sehän on myös niinku ihan niitä perusrakennuspalikoita. Tosi tärkeä juttu. Eli niinku yli koko liikennejärjestelmän selkeä yhteinen niinku tavoite, strategia siitä, että et on pohdittu kunkin kulkomuodon omaa niin kuin roolia liikennejärjestelmässä, että tehdään kävely- ja pyöräilyedistämissuunnitelmia. Sitten on vaikka pysäköintistrategiaa, on joukkoliikenteen kehittämissuunnitelmaa ja näin päin pois. Kaikki sitten menee vähän niin kuin, ei nyt omia polkujaan, mutta kuitenkin siinä niin kuin omassa kehittämiskokonaisuudessaan. Mutta että se olisi mahtavaa, jos kaikki saataisiin yhteisen sateenvarjon alle ja siinä sitten yhteistä strategiaa pohdittua ja roolituksia paremmin, niin edistäisi asiaa kyllä. Kyllä. Ihminen keskiöön. Niin. Täällä on ihmistieteilijänä aina haluaisin, että se ihminen olisi siellä, kun me suunnitellaan ihmisille niitä liikkumisratkaisuja, niin meidän pitää myös ottaa se ihmisen arki huomioon, että siellä voi olla niin monenlaisia eri syitä, minkä takia, niin kuin tuossa insertissäkin kuultiin, että millä tavalla ihmiset tässäkin alueella liikkuu, niin jollekin se säätilanne tai säätila on jo semmoinen selkeä syy, minkä takia ei siihen niin kuin, kävelyyn tai pyöräilyyn sit lähde, tai tässä tapauksessa pyöräilyyn, mutta joka tapauksessa pitää niin kuin aika herkällä korvalla kuunnella sitä porukkaa, kenelle niitä suunnitelmia tehdään. Että sen nostaisin aika semmoisena keskeisenä, että me tehdään kuitenkin ihmisille näitä ratkaisuja. Me ei tehdä niinku tekniikkaa edellä välttämättä. Tai totta kai tekniikka ja teknologia on tärkeä, mutta myös muistetaan, että se on se ihminen, joka käyttää niitä välineitä ja tekee sen päivittäisen valinnan siellä aamulla. Kyllä. Keppiä ja porkkanaa, ihan suosikki. Niin, keppiä ja porkkanaa, joo, eli monipuolinen keinovalikoima, että monen asian edistämisessä, yhtä lailla tässä kävelyn ja pyöräliikenteen edistämisessä, niin ihan tuo tutkimuskirjallisuuskin vahvasti tukee sitä, että ei ole, siis toimenpiteet on vaikuttavampia, kun ne kootaan tämmöisiksi niin kuin suuremmiksi kokonaisuuksiksi, paketeiksi, jossa sit voidaan niin kuin sen päätoimenpiteen ohella tuoda mukaan siihen samaan, niin kuin, samaan hetkeen myös tämmöisiä täydentäviä toimenpiteitä, jotka sitten edesauttaa sen pääasian niin kuin, hyväksyttävyyttä, edistää sen hyväksyttävyyttä, vaikuttavuutta ja ehkä myös sitten niin kuin toteutettavuutta, jos voidaan ottaa mukaan siihen sitten sellaisia toimia, jotka sitten ehkä toteutetaan esimerkiksi vaiheittain tai on muuten sellaisia, jotka sitten hyväksyttävyyttä parantaa, vaikka nyt sitten jotain tätä niin kuin pyöräilyympäristön, kävelyympäristön parantamista samaan aikaan, kun toteutetaan uusia väyliä. Tai jos ajatellaan nyt vaikka tienkäyttömaksuja, jotain tämmöisiä niin kuin kehän, kaupungin keskustakehä tietulle, niin niiden toteuttaminen, tai siis niin, jotta niiden vaikutukset olisivat mahdollisimman suuria, niin on erityisesti kävely- ja pyöräilyn kannalta, niin on aika olennaista, että myös kehitetään sitten, tai lisätään sitä pyöräilyinfraa, mutta just myös tätä parannetaan viihtyisyyttä niillä väylillä. Ja sitten ehkä just toteutetaan vaiheittain, niin moni asia sit niinku edistää vielä entisestään sitä yhtä pääteemaa. Ja elämäntapoja, nekin voivat muuttua. Niin. Kyllä meidän aineistossa ainakin oli ehkä semmoisia heikkoja signaaleja nähtävissä vaikka lähiluontoon tai siihen lähiliikkumiseen tai lähiliikkumisympäristöön liittyen, että kyllä sielläkin saattaa niitä muutoksia tapahtua. Toki voi tapahtua myös huonompaan suuntaan, että mun mielestä nostettiin myös tätä aineistosta jotkut asiantuntijat esiin, vaikka se, että osaavatko meidän lapsemme ja nuoremme enää tai mitä heidän vaikka pyöräilytaidoilleen tapahtuu, osaavatko he enää tulevaisuudessa ne hyvin pyöräillä. Että tämmöisiäkin voi mennä myös niin kuin ikävämpään suuntaan elämäntavat, että jostain syystä ei sitten niitä taitoja saada ylläpidettyä. Ja lopuksi infra. Se on sellainen niin, kuvaperuna aina. Siitä on paljon jo, tai useammasti jo useampaan kertaankin tänään jo mainittu, mutta että sen niin kuin merkitystä ei voi vähätellä, että se on niin kuin
niin kuin monet me varmaan täällä tiedämme, niin olennaisen tärkeä se laadukkaan infran rakentaminen jatkuvasti ja pitkäjänteisesti kehittäminen, kuten Oulun esimerkiksi hyvin tiedämme, että näistä molemmissa niin kuin tutkimuskokonaisuuksissa, mitä me ollaan tässä esitetty, niin se on noussut vahvasti esille, että se on erittäin tärkeä. Hyvä. Kiitos tässä, jos kiinnostaa lisätietoja lueskella, niin nämä varmaan tulee ehkä nämä slaidit jonnekin jakoon. Kiitos. Tulee kyllä ja älkää vielä poistu lavalta. Kiitos vaan ajatuksia herättävästä esityksestä, mutta onko siellä chatin puolella tullut kysymyksiä tai kommentteja, mitä haluaisitte nostaa? Joo, no täällä on käyty suhteellisen vilkasta keskustelua esityksestä ja ohi esityksen, mutta ehkä näistä kommenteista voisi nostaa ainakin, siellä on kaivattu tulevaisuusskenaarioille hintalappua niin yhteiskunnalle kuin yksilöllekin. Ja on todettu, että esteetön joukkoliikenne sopii kaikille ja lisäksi pidetty tärkeänä tätä lopussa tullutta ihmiset keskiöön nostoa, että on tärkeää huomioida, kenelle suunnitellaan, muistaa myös, että ihmisten kyvyt ja tahtotilat liikkua ovat erilaiset. Mutta varsinainen yksi kysymys, minkä nostaisin, niin miksi skenaarioissa on enemmän kilometrejä kuin henkilöliikennetutkimuksessa? Liittyköhän kysymys niihin, siihen graafiin, missä joo, oli uskoisin, että sen aikana tuli, niin siihen graafiin, missä oli, oliko se tässä vertailu nämä pari vuotta keskenään vai jo ennen sitä oleva? Joo, siis siinä oli tämmöisenä kysymyksenä, nämä asiantuntijat sai vedellä sellaisia graafeja haluamansa suuntaan, eli sitä kautta nämä kilometrimäärät on tullut. Et ihan sieltä niiden asiantuntijoiden omista niin kuin ajatuksista. Siellä oli eri kulkumuodoille mahdollisuus vetää sitä käyrää haluamansa suuntaan. Mutta ehkä tässä voi olla se sekaannus, koska siinä oli per viikko. Tässä oli eri mittakaava kuin niissä henkilöliikennetutkimuksen peruspilareissa. Niin olisiko siitä kyse? Yksi kysymys vielä näistä skenaarioista tuli siis itselle tuossa mieleen, että no oliko nämä skenaariot valtakunnallisia? Miten näette sitten, että tässä on varmaan sijoittuuko jo alueellisesti eri lailla tai erityyppisiin paikkoihin erilaisia? Nämä ehkä tämmöisiin kaupunkialueisiin ehkä enemmän sijoittuvia nämä skenaariot. Näin olemme sen niin kuin freimanneet. Okei, selvä homma. Kyllä. Joo. No kiitän teitä suuresti. Kiitos. Kiitos. No, sitten saammekin tänne lavalle joukon asiantuntijoita ja tuolit täyteen, eli on aika paneelikeskustelun. Keskustellaan poikkihallinnollisen yhteistyön merkityksestä kävelyn ja pyöräliikenteen edistämisessä, muun muassa yksilöiden käyttäytymisestä ja miten siihen voisi ehkä vaikuttaa, ja ylipäätään mahdollisuuksista liikkua jalan ja pyörällä. Ja ennakkotiedosta poiketen meillä on 5 panelistin sijaan 4 panelistia. Tervetuloa, Lotta Toivonen Sitrasta ja Helena Suomela Opetushallituksesta, Paloniemen Riikka Suomen ympäristökeskuksesta sekä Tommi Vasankari UKK-instituutista. Hienoa, että olemme saaneet juuri teidät tänne tänään keskustelemaan, ja itse poistunkin tästä, kun saamme Hanna-Marian takaisin lavalle vetämään paneelia. Kiitos Virpi, ja tervetuloa hyvät panelistit. Ja tosiaan meidän paneelin keskustelun otsikko on Tulevaisuuteen voimaa yhteispelistä, ja meillä on mukana oikeastaan niin kuin nyt aika monipuolinen asiantuntijajoukko ja erilaisilla osaamisprofiileilla ja taustoilla.
Aloitetaan tämä yhteinen keskustelu tämmöisellä lämmittelykysymyksellä. Eli kerrotteko vähän, mikä on teidän oma ammatillinen tulokulmanne kävelyyn ja pyöräilyyn ja sitten vähän myös sitä, että miten kävely ja pyöräily teillä omassa elämässä näyttäytyy? Eli tuun tuolta Sitrasta, sellaista luonto- ja arkiprojektissa, jossa meidän tavoitteena on innostaa ja löytää niitä tekijöitä, jotka saa sitten ihmiset tekemään enemmän näitä kestäviä arjentekoja, joihin sitten luonnollisesti tämä kestävä liikkuminen ja erityisesti just kävely ja pyöräily sitten liittyy. Ja tällä hetkellä me ollaan tehty tätä työtä nyt jo jokunen vuosi, mutta nyt tällä hetkellä meillä on painopisteenä saada nämä luontovaikutukset näkyväksi näihin tekoihin. Ja mun oma suhtautuminen kävely ja pyöräily, että mun täytyy sanoa, että niistä valitsen ehdottomasti pyöräilyn, eli olen jo pienenä, asuin Tampereella, niin täytyy sanoa, että silloin pyöräily ei ollut siellä niin suosittu kuin tänä päivänä, että mä olin niitä harvoja siskoni kanssa, tai ainakin itsestä tuntui, jotka pyöräili läpi talven ja kesän tai läpi vuoden, että nyt kun sinne menee, niin on todella hieno nähdä, miten pyörätiet ja ylipäätään se kaikki on kehittynyt, ja tosiaan niin pyöräily on se mun sydäntä lähellä oleva asia. Kiitos. Joo, Helena Suomela tosiaan ja opetushallituksessa teen tämmöistä kestävyyskasvatuksen kehittämistä. Ja kestävyydessä, niin tietysti liikkuminen on yksi osa-alue. Ja onhan se päästöistä Suomessakin semmoinen viidesosa. Että aika merkittävä asia mielestäni alkaa oppiminen sieltä tosi pienestä siihen, että miten liikutaan. Kun liikutaan paikasta toiseen ja on työskennellyt monipuolisesti kestävän liikkumisen parissa aikaisemminkin ja tänäänkin monta semmoista juttua tullut jo esiin, missä niin kuin olen nähnyt hienoa kehitystä niin kuin oman urani aikana ja nyt toivon, että pääsen sitten vaikuttamaan tuossa tosiaan kasvatuksen ja koulutuksen puolella tämän yhteistyön ja yhteisen tekemisen kautta siihen, että koulumatkat ja nämä varhaiskasvatuksenkin matkat olisivat kestävämpiä. Ja itse tykkään myös tosi paljon pyöräillä, mutta mä näen tuossa kuvassa tuon koiran, niin mun on pakko sanoa, että kun koira löytyy kotoa ja tutkimusten mukaan, niin koira on kyllä yksi merkittävin liikuttaja ihmisten arkiliikkumisessa, että koirien vaikutusta ei voi vähäksyä tässä asiassa ja myös lapsilla ja nuorilla. Koira on tosi merkittävä liikuttaja. Hyvä. Riikka Paloniemi Suomen ympäristökeskuksesta. Mä vedän siellä yhteiskunnan muutosnimistä yksikköä, joka on meidän organisaatio läpileikkaava. Ja meidän organisaatio on keskittynyt viime aikoina kestävyysmurroksen käsitteellistämään ja käsitteellistämiseen ja tutkimiseen, että mitä se tarkoittaa, miten voidaan edistää sitä yhteiskunnassa, mitkä on keskeisiä vaikkapa politiikkatoimia, joiden kautta me saadaan sitä tehtyä. Ja liikenne, liikkuminen, arki, kaupunkitilojen rakentuminen on aivan keskeisiä tässä kestävyysmurroksessa ja sen mahdollistamisessa. Sitten meillä esiteltiin STYLE-tutkimushanketta, se on kestävä liikkuminen, liikenne, tutkimushanke, akatemian strategisen ohjelman rahoittama, vielä yksi vuosi, tämä vuosi tätä hanketta jäljellä. Ja siinä hankkeessa me vedän työpakettia, joka keskittyy siihen kaupunki-infraan tavallaan, että mikä infrassa tuottaa erityisesti sitä kestävää liikkumista ja mitkä politiikkatoimet voisi olla hyödyllisiä. Me hankkeessa tutkitaan myös tunteita ja käyttäytymistä ja mitataan liikettä, että aika kokonaisvaltaista. No sitten sanoisin ehkä saman kuin Lotta tuohon omaan kulmaan, että toi pyöräily on mulle kyllä vuodet ympäri sellainen tosi tärkeä arkiliikkumisen muoto. Ja sitten tykkään vaikkapa luonnosta ja siellä oleilusta ja siellä liikkumista, ehkä kanavoida jopa mun pyöräreittejä metsän kautta. Tommi Vasankari, UKK-instituutti. Meillä organisaatio oikeastaan tekee suoraan kävely- ja pyöräilykontekstiin liittyviä juttuja, esimerkiksi väestötutkimuksia 4 porukalle, koululaisille, toiselle asteelle, työikäisille ja ikäihmisille. Sitten on erilaisia interventioita hyvin usein terveydenhuollon kanssa, jossa niitä kaikista vähiten liikkuvia koitetaan aktivoida. Ja niin kauan kuin kansanedustajamme eivät ole pakkoliikuntalakia säätäneet, niin näitä erilaisia houkuttelutoimenpiteitä tarvitaan ja ne on sitten useimmiten jollakin lailla liikunnan terveyden
sen genren sisällä tehtyjä operaatioita. Mutta pakko sanoa, että kyllä se isoin juttu sitten kuitenkin, missä sitä vahingossa liikkumisen riskiä kasvatetaan, niin se tehdään ehkä niillä asioilla, missä tässäkin seminaarissa on riittävän monen kertaan mainittu, eli sen infran rakentamisen toisenlaisilla ratkaisuilla. Henkilökohtaisesti, kun on vanha kestävyyskilpajuoksija, niin kyllä mulla edelleen se jalan liikkuminen on paljon lähempänä sielua. Ja mä jossain vaiheessa päätin huijata itseäni niin kuin arjessa olemaan riittävän aktiivinen ja ryhdyin käyttämään työtäisillä olevaa kiihtyvyysmittaria, joka keskustelee puhelimen kanssa ja edelleen pilveen. Ja sen jälkeen mä oon antanut kaikki puhelinhaastattelut ja muut kävellen. Se on hirveän eksoottista, mutta ette tiedä, että ensimmäisen muutaman kuukauden aikana ympäristö ihmettelee, mutta sitten sen jälkeen ympäristö ihmettelee, että miksi tuo aina, kun se saa puhelimen käteen, se lähtee kävelemään, mutta siitä tulee askeleita. Joo, kiitos. Tämä oli oikein hyvä vinkki. Kävelykokoukset on oikein mainio tapa ottaa käyttöön siellä, kun on mahdollista. Meillä on valikoitu tähän yhdessä muutama teema, joihin nyt tämän seuraavan vajaan puolen tunnin aikana keskitytään. Ja aloitetaan tästä tänäänkin jo esille tulleesta kansanterveydellisestä näkökulmasta ja kävelystä ja pyöräilystä osana arkea. Eli tosiaan varmaan aika monet meistä herätti tuossa viime vuoden lopulla, tuli tutkimustuloksia siitä, miten lapset ja nuoret liikkuu ja minkälainen fyysinen kunto heillä on, ja etenkin maaseudulla niin lasten liikkuminen on vähentynyt, ja myöskin niin kuin aikuisten, niin kuin työikäisten aikuisten liikkuminen on vähentynyt aiemmasta. Niin nyt ehkä semmoisena kysymyksenä, että millä tavalla me voitaisiin lisätä arjen liikkumista ja tukea sitä, että kävely ja pyöräily olisi osa arkea eri ikäryhmissä. Ja nyt otetaan tämmöinen vapaa keskustelu, eli pyytäkää vaan puheenvuoroja ja lähdetään liikkeelle, kuka ottaa ensimmäisenä puheenvuoron. No, Helena, ole hyvä. Niin, tämä on vähän, että mistä sitten lähtee purkamaan, mutta ehkä jos tälleen niin kuin kasvatuksen ja koulutuksen näkökulmasta katsoo, niin tosiaan niin nämä opitaan hyvin nuorena jo näitä tapoja. Eli kyllähän se katse kääntyy toki vanhempiin tosi paljon, mutta kyllähän ne tarvitsee tosiaan sen infran ja kaiken siihen tukeen. Mutta ehkä semmoinen, mitä ei vielä tänään niin paljon ole puhuttu, vähän on tullut, niin tämä tosiaan vaikka viheralueiden vaikutus on tutkitusti aika merkittävä, lisäävä tekijä, niin kuin kävelyä ja pyöräilyä lisäävä tekijä, ja myöskin toki luonnon terveysvaikutukset muutenkin viheralueilta on aika massiiviset, ja sen haluaisin nostaa. Ja sitten lasten ja nuorten kannalta ehkä se turvallisuus nousee meillä hirveän vahvasti aina keskusteluun, ja totta kai sen täytyykin olla hyvin keskeinen asia. Mutta sitten myös ehkä mä haluaisin tuoda siihen rinnalle semmoinen niin kuin leikkisyys ja niin kuin hyvän mielen niin kuin lähestyminen myöskin, että miten me voitaisiin mahdollistaa sitä, että esimerkiksi ne koulumatkat vois olla semmoisia aika paljon mukavampia ympäristöjä ja jopa jotain leikki niin kuin paikkoja tai pysähdyspaikkoja tai tämmöisiä niin kuin sijaitsisi näillä pääkoulureiteillä ja muuta, mutta tässä ehkä semmoinen niin kuin jälleen näkökulma sit siihen suunnitteluun, että tämä kouluverkkotarkastelu ei ehkä ole niin keskiössä, mikä niin kuin suunnittelussa aina liikennesuunnittelussa mukana, että ne ratkaisut sitten, mitä tehdään jälkikäteen vaikka koulujen läheisyyteen, niin on sitten aika ymmärtääkseni heikohkoja, että sitten voidaan tehdä jotain hidastustöyssyä sinne niin kuin infraan, mutta mitä se olisikin jo paremmin siinä suunnittelussa aikaisemmin mukana. Tämmöisiä tulee nyt tähän alkuun mieleen. Hyvä, kiitos. Lotta, ole hyvä. Siinä oli, että millä tavalla voidaan niin kuin houkutella tai tehdä sitä, niin toki samaa mieltä, että nuorena ne opitaan. Eli me oltiin Sitrassa tuossa jokunen vuosi silloin, käynnistettiin tätä Fiksusti kouluun -ohjelmaa, niin oltiin sitä ensin rahoittamassa. Ja niin kuin justiin tätä, että kouluissa niin kuin kannustettaisiin ja tehtäisiin ne puitteet sellaisiksi, että jo siellä niin kuin se pyöräily on mahdollista ja löytyy
jopa skuuteillekin, jotka on uuden tapainen tällainen liikuntamuoto, niin löytyy turvalliset säilytyspaikat ja tosiaan, että katsotaan ne ympäristöt ja muut. Mutta sitten ehkä toi, nuorten kohdalla tuo harrastustoiminta, että itse on mukana tuossa lasten urheiluvalmennuksessa ja tosiaan nämä MOVE-mittaustulokset havahduttiin, mutta eivät olleet yllättäviä, koska se sama näkyy tuolla kyllä, kun toimii lasten parissa, eli miten se liikkuminen ja kaikki liikkuvuuskunto vähenee. Eli tämä, että miten me voitaisiin, on sitten liikuntaharrastus tai mikä tahansa muu harrastus, niin myös niin kuin ohjaajina kannustaa siihen, että nekin matkat tehtäisiin kävellen tai pyöräillen, eikä silleen, että vanhemmat kuskaa aina paikalle. Siinä on myös hyvä alku- ja loppuverryttely ainakin tuleville urheilijoille. Kyllä. Riikka. Saanko jatkaa tuosta suoraan tuosta lasten ja nuorten kannustamisesta? Niin meillä oli siis Tylessä yksi kokeilu Jyväskylässä, joka on tosi kiinnostava ehkä kertoa tähän paikkaan. Niin kuin junnujen jääkiekkoilijoiden kanssa tehtiin sellaista kokeilua, kun selvästi kaikki näkee omassa arjessa ja lähipiirissä ja tuloksetkin näyttää, että lapsia kuskataan niin kuin autolla usein harrastuksiin ja se on niin kuin, se rakentuu jotenkin niin, että sinne harrastuksiin mennään ja se, siellä oleminen on tapahtuma ja sieltä palataan sitten kotiin. Niin niiden junnujen kanssa alettiin miettiä, että miten nämä matkat voisivat tulla osaksi teidän harrastusta. Ja sitten aletaan miettiä sitä ketjua tavalla, että pyöräilläänkö sinne. Ja lapset otti itse sen, tai nuoret otti itse haltuun sen matkan. Ja sitten matkasta tulee heidän juttunsa. Ja sitten he itse pyöräili sitä matkaa, eikä vanhemmat kuskannut, jonka jälkeen se niinku oli ihan erilainen se kokemus koko harrastuksesta. Ja tämä on ihan tosi tärkeä näkökulma tähän, että niinku pitää antaa tila niille lapsille, tai kuulla niitä, että miten tämä hoitus paremmin, eikä niin kuin, että aikuiset nyt suunnittelisi, että te ottaisitte hauskasti vaikka skuutit mukaan tähän, vaan että kun katsotaan niiden ihmisten näkökulmaa, joita tämä suunnittelu oikeasti koskee, niin siitä voi tulla ihan erilaisia ratkaisuja, ja siitä se toimijuus vahvistuu ihan mahtavasti siihen. Kyllä. Mä annan ehkä nyt Tommille ensin ja sitten Helena. Joo, kun sä kysyt, että mitä pitäisi tehdä, niin mä haen sitä vaikuttavuutta enemmän ehkä sieltä, että me tarvitaan niin monia yksittäisiä toimenpiteitä, että isoin asia päästä liikkeelle on se, että sitä prosessia johdetaan jollain lailla. Ja jos täälläkin nyt tänään on aika moni korostanut poikkihallinnollisuutta, niin mä kuulun siihen intiaaniheimoon, joka laskee, että jos kansallisesti pitää päästä vaikuttavuuteen, niin silloin se tarkoittaa, että niitä toimia pitää johtaa enemmän tai vähemmän valtioneuvostotasolla. Jos kaupunki tai kunta haluaa lisätä liikkumista tai pyöräilyä, kävelyä, niin se tarkoittaa käytännössä, että sen kaupungin johtoryhmän täytyy niitä prosesseja viedä eteenpäin. Mulla oli ilo istua kolmisen vuotta Helsingin liikkumisohjelman johtoryhmässä tai ohjausryhmässä, niin musta se oli hyvä esimerkki siitä, että miten hallintokuntien veturit hienosti keskenään ratkoo niitä, mutta samat ihmiset ihan muussa kontekstissa eivät välttämättä pääse siihen kiinni. Ne on niin moninaisia ne toimet, että ne harvoin menee niin kuin samanaikaisesti maaliin rinnakkain. Että harva sinfoniaorkesteri soittaa, vaikka en ole musiikki-ihmisiä henkeä vereen, mutta harva sinfoniaorkesteri soittaa yksinään samaa säveltä. Ne yleensä tarvitsee sen jonkun, joka pistää ne toimimaan yhdessä. Musta kävely- ja pyöräilyn edistämisessä on pitkälti siitä kysymys. Kyllä, kiitos. Palataan tähän hetken kuluttua, mutta Helena ensin, ole hyvä. Joo, no voidaan palata myöhemminkin, mutta tosiaan niin näkisin kanssa just tämän, että poikkihallinnollisesti otetaan tosiaan mukaan niitä, vaikka koulujakin myös mukaan, niin kuin vaikka jo mainittu Fiksusti kouluohjelma tekee tällä hetkellä. Ja siinäkin onneksi olen saanut itse olla mukana. Ja haluan tässä muistuttaa, että koulumatkojen osalta tavallaan opetussuunnitelmassa lukee, että pitäisi edistää kuntoa ja terveyttä edistäviä koulumatkoja, mutta sitten meidän totta kai täytyy huomioida se, että on myös kuljetusoppilaita olemassa ja niitä on semmoinen 20% koulumatkoista kulkee kuljetuksella ja tämä ryhmä kannattaa sillä tavalla oikeasti huomioida myös, että sitten tulee keskeiseksi sitten esimerkiksi koulupäivän aikaiset siirtymät siellä, että onko sitten koulupyöriä, jota voi esimerkiksi lainata, ja myös sitten tässä harrastamisnäkökulmasta, että nytkin on harrastamisen Suomen mallia tarjottu, mutta siellä on nimenomaan tunnistettu nämä kuljetusoppilaat aika hankalaksi ryhmäksi siinä mielessä, että kun tarkoitus on, että vaikka koulun jälkeen olisi se harrastus sitten siinä, niin koululla, niin
mutta kun kuljetusoppilaat lähtevät samoitein, niin mitä siinä sitten? Ja sitten taas tullaan tähän, että miltä se tulevaisuus näyttää, niin mennään siihen ehkä vähän myöhemmin lisää, mutta koululaisten määrähän ja koulujen määrä todennäköisesti vähenee huomattavasti. Riikka, ole hyvä. Kiitos. Ja saako jatkaa tuosta suunnitelmallista kaupungin johtoryhmätason tekemisestä, niin se jotenkin osuu mun mielestä myös siihen kaupunki-infraan, että minkälainen se kaupunki on tilana, kuinka siellä voidaan pyöräillä ja kuinka siellä voidaan kävellä ja mitä se tarkoittaa sit siinä kaupungissa ja miten sitä kaupunkia sit suunnitellaan ja miten se uudenlainen kaupunki siinä laitetaan niinku toimeen. Niin tässä minusta on tosi kiinnostava, me tehtiin sen analyysi, että miten autottomat kotitaloudet jakautuu Helsingin metropolialueella. Ja siinä näkyy ihan selvästi siinä analyysissä, että se kaupungin tiheys ja palvelujen saavutettavuus on tosi olennaista. Ja niitä palveluita on, niin kuin Helena sanoi, niin kuin se kaupunki vihreä luonto on myös yksi palvelu. Että se ei ole pelkästään, niin kuin, että onko kauppoja tai onko kirjastoja tai muita. Että kaupungin luonto on myös yksi kaupunkilaisten palvelu. Mutta se Helsinki esimerkki kertoo just sitä, että on ihan systemaattisesti pitkäjännitteistä ja kauankin miettiä, että tähän laitetaan baanaverkkoa ja pyöräinfra on oikeasti vaihtoehto. Ja se ei tule niinku hetkessä, se vaatii niinku vuosien työtä ja sellaista jatkuvaa kehittämistä, niin sitten se alkaa toteutua. Ja samaa mieltä, että se tarvii johtamisen siihen, että se, muuten se on helposti toiminta, jota tehdään vain yksi vuosi tai yksi kausi, mutta pitää saada synkkaan se infra, huolto, ylläpito ja sitten saada ne ihmiset vielä mukaan siihen tekemiseen. Niin sitten se vaatii aika paljon. Kyllä, se on totta. Mä ehkä tähän väliin muistuttaisin, että tuolla chatissa voi edelleenkin kirjoittaa kommentteja ja kysymyksiä. Ja nyt jos vaikka niin kun sieltä kuntapuoleltakin on hyviä esimerkkejä ja kokemuksia teillä, niin saa mielellään nostaa niitä siellä esille. Ja muistutuksena käyttäjille, jotka kännykällä on siellä mukana, niin päivittäkää sitä näkymää, niin niitä kommentteja tulee sieltä esille. Mutta nyt ehkä jos vielä hetki pitäydytään tässä, että miten ihan konkreettisesti niin kuin voitaisiin lisätä kävelyn ja pyöräilyn osuutta ja tavallaan puhutaan siitä, että millä perusteella ihmiset sitten valitsee kulkutapoja tavallaan, että mitä me siitä tiedetään. Nyt me ollaan puhuttu paljon lapsista, joka on niin kuin tärkeä ryhmä ja siitä, miten niin kuin siellä oikeastaan niin kuin kaupunkisuunnittelussa jo ja koulumatkoissa ja niin edelleen pitää ottaa tämä ryhmä huomioon. Mutta sitten jos puhutaan esimerkiksi työikäisistä tai vanhusväestöstä, niin miten heitä saataisiin aktivoitua ja miten ihminen saadaan valitsemaan polkupyörä tai kävely vaikkapa työmatkalle. No siis arjen sujuvuushan on se ensimmäinen tekijä tai päällimmäisin, minkä perusteella ihmiset valitsee sen päivän liikkumiset, eli miten saa hoidettua sen työn, asiointimatkat, kenties lasten päiväkodista noudot, omat harrastukset, lasten harrastukset ja muut. Eli se ratkaisee sen ja miten ne sijoittuu sit siinä lähiympäristöön. Eli sitten tietysti toisena tulee varmasti raha ja tällainen, mutta se arjen kiire on se. Ja tuossa oli hyvä siinä tulevaisuustyön terveisissä, niin kuin itse ainakin olin, että tämä arjen ymmärtäminen. Ja se on se, mitä me Sitrassakin pyritään koko ajan vaan ymmärtämään enemmän ja enemmän, kun me mietitään, että miten saada ihmisiä tekemään niitä arjen kestäviä tekoja. Että mikä se on nyt sitten, että millä tavalla, millä ratkaisulla ja miten motivoimalla ja mitä asioita korostamalla. Eli tämä on yksi, mutta sitten oikeastaan tästä tulee mieleen tämä viittaus tähän kunnan yhteistyöhön, niin kyllä ehkä vielä lisäisin näihin muihinkin sellaisen, että miten niin kuin varhaiskasvatus tai nämä puolet, että esimerkiksi minne päiväkotipaikat tulee, että minulla on ainakin tuttava piirissä useita autottomia perheitä, joiden lasten päiväkotipaikat on sit osoitettu sellaisilta alueilta, että se fiksu liikkuminen tai niin kuin joustavuus päivään on ollut aikamoisen vaikeaa järjestää. Joo, erittäin tärkeä pointti ja naurattaa esimerkiksi, että itse muistan, että yksi naapuri sai Töölöstä lapselleen päiväkotipaikan Suomenlinnaan. Että onhan se ihan hauska lauttamatka eestaas joka päivä, mutta on se ehkä vähän turhan kaukana. Mutta tosiaan niin, nämä sijainnit on erittäin tärkeä asia, etäisyys on erittäin tärkeä asia. Että kyllä se vaan nousee se etäisyys sieltä ainakin just koulumatkojenkin suhteessa niin tosi vahvasti esiin. Ja just se sujuvuus ja tämän tyyppinen. Ja sitten toisaalta niin kuin hauskasti myös esimerkiksi nuoret itse on huomanneet, että tuli tämmöinen mieleen tämmöinen fillarit liikkeelle -hanke Espoossa toisella asteella. Lukiossa tehtiin tämmöistä
tämmöistä hanketta, niin siellä esimerkiksi lähdettiin just siitä, että opiskelijat ottivat osaa, lausuivat niin kuin kaavoihin ja lähettivät vaikuttamiskirjeitä ja tämän tyyppisiä asioita. Mutta sitten lopulta he päätyivät siihen, että jopa niin kuin melkein sitä infraa tärkeämpi oli se niin kuin pyöräilykulttuurin edistäminen. Mun mielestä oli hauska niin kuin tämmöinen lasten ja nuorten niin kuin oma näkemys, että kyllä nimenomaan tarvitaan myös semmoista sitä, että niin kuin tavallaan hei ja säkin pyöräilet työmatkan tai toi pyöräilee työmatkan, niin miksen mäkin voisi. Ja tätä mun mielestä edistää esim. Tosi hyvin se, että on tullut onneksi tämä työsuhdematkapyörä isommaksi asiaksi. Ja tänäänkin on noussut sähköpyörä monta kertaa jo esiin, niin sähköavusteiset polkupyörät nimenomaan on mun mielestä semmoinen edelleen, niin kuin, johon laitan uskoa paljon, että niillä tehdään siis paljon pidempiä matkoja esimerkiksi kuin tavallisella polkupyörällä. No ne insentiivit on iso asia. Että kyllä me voidaan luoda olosuhteita, mutta jos ihmisille ei ole sitä omaa insentiiviä, mikä häntä liikuttaa nyt sitten pyöräilleen tai kävellen, niin se on vaikea tehdä. Yksi murhe meillä on siinä, että yleensä ne, jotka sitä eniten kaipaa näin niin kuin lääkärin näkövinkkelistä, niin ne välttämättä eivät ensimmäisenä valitse sitä kävelyä ja pyöräilyä. Ja silloin meidän kannattaa miettiä yhteiskuntana, että mitkä ovatkaan ne keinot, jolla kansan saa syömään tai liikkumaan paremmin tai terveellisemmin. Ne on elintapoja, jotka on vähän erilaista. Alkoholin ja tupakan voi verottaa ja rajoittaa lainausmerkeissä hengiltä, mutta liikkumisen ja ravinnon suhteen täytyy olla fiksumpi. Pitää olla älykkäämpiä keinoja tehdä juttuja helposti ja houkuttelevaksi. Ja erityisesti se osaltaan liittyy siihen kulttuuriinkin. Että ei tarvitse kauhean pitkälle ulkomaille mennä, että huomaa, että se vaativassakin pyöräilymaastossa, jos se on niin kuin tapa toimia, että pyöräillään kahville tai kahvilaan, niin se voi oikeasti tulla sieltä, mutta meillä ei ole sitä vielä, mutta sitähän voidaan tehdä. Mutta se kulttuurihan ei tule niin kuin valtioneuvoston periaatepäätöksellä, vaan sitä täytyy jollakin lailla pidemmällä aikajänteellä tehdä. Mutta ne insentiivit, niitä voidaan tehdä seuraavassa hallitusohjelmassakin. Joo, kyllä. Eli keppiä ja porkkanaa sopivassa suhteessa. Tarvitaan molempia. Riikka, ole hyvä. Mutta voitaisiin myös kysyä, että voiko autoilua rajoittaa? Että samalla kun alkoholia ja tupakkaa voi rajoittaa, niin voiko autoilua rajoittaa? Mä tulin Viikistä pyörällä tänne meidän työpaikalta Sykestä. Ja Google Maps mukaan se oli 31 minuuttia sekä pyörällä että joukkoliikenteellä, mutta autolla se olisi ollut niin kuin puolet siitä ajasta. Ja tämä näkyy noista tilastoista, kun me tänään ollaan katsottu, että kyllähän se niin kuin autoilu ei näy kauhean pienenä missään tulevaisuusskenaariossa. Autoilu ei näy kauhean pienenä meidän visioissa tulevaisuudesta. Et me ei niin kuin nähdä sitä pois sieltä autoilusta kauhean helposti. Ja sitä meidän pitäisi pystyä varmaan alkaa näkemään, että pyörällä voi olla joukkoliikennevaihtoehto, niin Viikistä keskustaan pyörä ja joukkoliikenne on sama nopeus, mutta auto on paljon nopeampi. Mitä se tarkoittaa, että me alettaisiin näkemään sitä autoa niin kuin huonompana ja tekemään siitä autosta huonompi vaihtoehto? Tuolla matkalla oli pyöräteillä niin kuin lumikinoksia ja jotain rekkoja purkamassa kamaa. Ei ne ollut autojen tiellä, ne oli mun tiellä pyörällä. Tämä niin kuin me aletaan näkemään tavallaan se, että se pyörä on oikeasti niin kuin vaihtoehto. Se on liikkumismuoto. Me puhutaan ehkä pyöräliikenteestä nykyään Stylessä, ei pelkästään pyöräilystä, ihan vaan sen takia, että se olisi aito vaihtoehto sille autolle. Kyllä, joo, juuri näin. Varmasti me kaikki tiedetään, että sieltä autoilusta itse asiassa pitäisi tapahtua sitä siirtymää kävelyyn ja pyöräilyyn, ja kyllähän kaupungeissa se potentiaali on ilman muuta suurin. Sitten keskustelu vain siitä, että millä keinoin sitä sitten pystytään tukemaan, on tietenkin niin kuin aika oleellista, ja tietenkin se, että onko meillä rohkeutta niin kuin julkilausua ja ikään kuin asettaa sellaisia tavoitteita, on tietysti niin kuin poliittinen kysymys myöskin. Mutta sitten Helena, ole hyvä. Nyt uskallan julkilausua rohkeasti, että kyllä mä näen niin kuin nimenomaan, että ainoastaan, no mitä nyt on seurannut, tutkimuksia ja selvityksiä ja muita, niin ei sen autoilun niin kuin kaupunkiseudulla, toki siellä niin kuin tapahtuukin muutosta ja näin, mutta sitten autoilu tavallaan voittaja, niin voiko olla muuta kuin
muuta kuin sitten oikeastaan niin kuin tosi vahva julkisen liikenteen ja pyöräilyn yhdistelmä, että sitä ainakin monissa maissa sitten on. Ja tähän niin kuin haastaisin sitten ehkä joukkoliikennesuunnittelua ja esimerkiksi lipputyyppejä ja tämän tyyppisiä, niin kuin jo kauan sitten on näistä keskusteltu, ja toivoisin tähän joustavuutta myös niin kuin tavallaan, että kyllä mä itse ainakin tälleen aktiivisena kanssa työmatkapyöräilijänä, niin se on aika semmoinen just, että ostanko sen kausilipun joukkoliikenteeseen, kun pyöräilen suurimman osan matkoista ja tämän tyyppisiä, niin kuin, että missä on se lippuyhdistelmä, että hei, pyöräily on jees, ja sitten kun on huono sää tai olet treenannut vaikka liikaa ja sinua väsyttää, niin seuraavana päivänä niin sitten voit hyppää siihen joukkoliikenteeseen, ja se ei välttämättä ole niin kallista se yksittäinen matka tai näin, että sillä niin kuin tuettaisiin sitä. Niin tämmöisiä erityyppisiä ratkaisuja, niin kuin toivoisin, ja kaupunkipyörähän on tosi hyvä asia esimerkiksi näihin yhdistelmiin ja näin, että semmoista luovuutta ja tätä liikkumista palveluna tavallaan edelleen miettimistä. Ja sitten niitä eri kohderyhmiä niin tulisi miettiä. Kyllä. Riikka. Mä tykkään tästä tosi paljon, että ei ole tavallaan mustavalkoisesti on niin kuin pyöräily, kävely ja ei auto ja auto ja joukkoliikenne, vaan just, että mä alattaisin katsoa sitä vähän niin kuin eri sävyinä ja myöskin niin kuin matkaketjuina. Että nyt tuolla haja-asutusalueella on todella tärkeä matkustaa autolla, sitten yhdistetään se junaan ja sitten kaupunkipyöriin. Että mä alattaisin nähdä sitä dynamiikkaa siinä meidän arjessa. Ja siinä kaupunki-infrassa, miten arki tulee osaksi sitä kaupunkia ja niitä liikkumispolkuja, ketjuja. Sitten Lotta, ja sitten kysyn sen jälkeen, että onko sieltä chatista nostettavissa jotain kysymyksiä ja kommentteja, mutta ole hyvä. Minulla on tämä just mielessä, Riikka nosti esille tämän, että ei olla mustavalkoisia, eli itse kaipaisin lisää sellaisia, ehkä voiko niitä sanoa harmaan alueen ratkaisuksi, mutta että meillä on ihmisiä, jotka ei niinku syystä tai toisesta pysty luopumaan kokonaan autoilusta, mutta kuitenkin jos me ajatellaan, niin jokainen autolla ajamatta jätetty kilometri on niinku positiivista, eli että voitaisiko luoda niinku ainakin nyt jollakin siirtymäajalla myös sellaisia ratkaisuja, että jotka myös ehkä sitten työntäisi näitä vannoutuneita autoilla ja teki kokeilemaan uusia, että sen auton voikin jättää jonnekin parkkiin, ja sitten siitä siirtyy sitten erilaisille matkaketjuille, joukkoliikenteellä tai pyöräilyllä muualle. Että ainakin itse tiedän, että on ihmisiä, jotka vaan niin kuin, että haluaisi esimerkiksi tehdä jonkun osan matkasta jollain muulla, mutta se ei ole mahdollista. Mm. Ja miettinyt paljon, esimerkiksi meillä on näitä liityntäpysäköintipaikkoja, niin nehän ainakin oman kokemuksenkin mukaan ne on niin kuin täynnä aika nopeasti, että sehän kertoo vain niiden suosiosta, että voitaisiko me hyväksyä siihen, että tällaisiakin ratkaisuja on ja kehittää myös niitä. Kyllä. Nyt sitten, onko sieltä chatista jotain kommentteja, kysymyksiä? No varsinaisia kysymyksiä ei ehkä ole, mutta on saanut kannatusta tämä vanhempien esimerkki ja mukanaolo siinä, että lapset lähtee kouluun aamulla kävellen. Ja sitten tuolta kuntaesimerkkejä, mitä ehkä kaipailit, niin oikeastaan kaksi. Pihlajamäen koulu on hieno esimerkki liikennesuunnittelusta. Alueen kaikista taloista pääsee rakennettuja metsäteitä koululle ylittämättä yhtäkään katua. Ja sitten toinen esimerkki on nostettu tuolta Jyväskylän Jypjunieroiden hankkeesta, missä kannustettiin jääkiekkoilijoita kulkemaan kestävillä kulkumuodoilla. Että siellä on Style-tutkimuksessa mukana olleita panelisteja, niin sieltä on jälleen nostettu. Hyvä, kiitos. Meillä alkaa keskustelun aika päättyä. Mä annan vielä Helenalle ja sitten otetaan nopea loppukierros vielä. Ole hyvä. Joo, tuosta halusin vaan kommentoida jälleen näihin asioihin siinä mielessä, että just tämä, että kyllä vanhemmat päättää paljon sen koulumatkan taittamisen, kuitenkin varsinkin mitä nuoremmasta lapsesta on kyse, ja silloin se turvallisuus vaan nousee niin kuin yleensä eniten mieleen, vaikka
vaikka toivottavasti moni jo ymmärtää sen, että se on karhun palvelus, jos lastasi niin kuin kouluun aina kuskaat, jos on lyhyt koulumatka, mutta kyllä tässä pitää olla tosi tarkka suunnittelussakin, että tavallaan just ei tehdä sitten semmoisia, siitäkin on tutkimusta, että mitkä lapset kokee sen pelottaviksi, minkälaiset liikenneympäristöt ja vaikka tämmöiset tunnelit, niin kuin jonkun tienali voidaan ajatella, että sehän on niin kuin tosi turvallinen meidän aikuisten mielestä, niin ne on itse asiassa tosi pelottavia monien lasten mielestä niin kuin ihan tiloina, mutta myös ne mahdollistaa tämmöisen valitettavan asian kuin kiusaamiset koulumatkoilla ja tämän tyyppisiä niin kuin paljon vahvemmin. Ja sitten myös se, mikä on mielestäni ihan todella epätoivottava kehitys, on myös sellainen, että ei tehdä sit niitä koulu- tai päiväkoti just jakoja niin kuin lasten, yksittäisten lasten kannalta niin kuin huonosti. Eli tavallaan sit, jos on tehty vähän niin kuin kaupungin rakennetta, joka nähdään, että on vaikka segregaatiota syntynyt, niin sit sitä yritetään jälkikäteen korjata vaikka tälleen, että koulualueita muutetaan ja jollekin saattaakin tulla tosi pitkä koulumatka sen takia, niin mä en näkisi sitä kyllä niin kuin mieluisena ratkaisuna ja sama myös kuntien rajoja voitaisiin joskus katsoa niin, että tarviiko sen kunnan raja olla se, mikä määrittää, jos toisen kunnan puolella oleva koulu olisikin lähempänä, että kyllä se etäisyys nousee vaan hyvin keskeiseksi asiaksi. Erityisesti tulevaisuudessa, kun todennäköisesti kouluja tulee olemaan hyvin paljon vähemmän, semmoinen jopa 40% vähemmän kuin nyt, niin nämä nousee erittäin isoiksi keskeisiksi asioiksi koko ajan enemmän. Kyllä, juuri näin. Meillä on nyt aika lopussa. Mä tässä niin kun annan teille nyt mahdollisuuden nostaa esille jokaisen vielä yksi ehkä niin kun merkittävin asia, mitä haluatte nyt tässä yhteydessä korostaa kävelyn ja pyöräliikenteen edistämiseksi. Mutta ehkä niin kun, sitä ennen niin haluaisin vielä vähän vetää yhteen, että me saatiin tässä äsken näistä skenaariotöistä hyviä eväitä ja kiteytyksiä oikeastaan siihen, mitä terveisiä me niin kun, mihin asioihin meidän pitää kiinnittää huomiota ja tavallaan mitä ne muutoskyvykkyyden tekijät on. Ja ehkä tässäkin niin kun, haluaisin tämän poikkihallinnollisen yhteistyön ja ehkä niin kun valtion, kuntien, järjestöjen, tutkimuksen yhteistyön nostaa esille. Eli itse pitäisin niin kun hyvin tärkeänä sitä, että meillä myöskin valtioneuvostotasolla nimenomaan pystyttäisiin kohoamaan meidän näistä poteroista hiukan ylemmäs ja katsomaan näitä asioita yhdessä, koska se tavoitteen asettaminen yhteistyössä on ihan älyttömän tärkeää, niin kuin tässä on todettu, ja tavallaan sit myös se semmoinen niin kuin kokemusten vaihtaminen ja sen niin kuin kulttuurin ja innostuksen niin kuin luominen, niin sitä me voidaan tehdä vain yhdessä. Mut nyt nopea kierros, tärkein asia kävelyn ja pyöräliikenteen edistämiseksi yhdellä virkkeellä. Nostan poikkihallinnollisen yhteistyön ja sen mahdollisuudet ihmisten arjen sujuvuuden edistämiseksi. No, veit sanat suustani, eli ystävänpäivän hengessä kanssa yhteistyö ja uusia ystäviä, sanotaan näin, uusien ja vanhojen ystävyyksien tavallaan niin kuin tämmöisen nostaminen, eli tosiaan tätä, että onko se sitten siellä kunnassa, mun mielestä paikallisuus on kuitenkin tosi tärkeää, niin paikallisesti hankkikaa uusia ystäviä, eli yhdistäkää eri sektoreita ja toimijoita, eli sillä varmasti saadaan parempaa aikaiseksi. Olipa ihana tuo ystävyys, mä lähden samaan suuntaan. Pitäisi nähdä erikokoisia sydämiä tässä kaupunkiseutuajattelusta. On se iso kuva, joka rakentaa sen koko kuvan, että miten saadaan matkaketjujen kautta toimimaan sitä kokonaisuutta ja sitten ne pieniä asioita, jotka on siellä arjen laatutekijöitä siellä ihan meidän mikrotasolla, jossa se arki rakentuu. Niiden kaupunkitilojen pitää olla hyviä ja hyvän tuulisia, niiden ihmisten näköisiä. Tuntien suomalaisen kansantalouden, niin tulevina hallituskausina sellaiset asiat, jotka on kimpassa muiden kanssa, ei pelkkää kävelyä ja pyöräilyä ansi sellaisena, vaan työkykyä ja terveyttä ja ennaltaehkäisyä sairauksille ja niin päin pois. Silloin ne on riittävän isoja, jotta niihin ollaan valmiita panostamaan. Silloin se poikkihallinnollinen duuni ehkä löytää vähän vaikuttavuuttakin. Silloin siihen löytyy ehkä rahojakin. Hyvä, toivotaan näin. Kiitoksia teille hyvästä ja inspiroivasta keskustelusta. Tästä tuli monenlaisia ajatuksia ainakin itselle kotiin viemisiksi ja toivottavasti myöskin yleisölle. Kiitoksia. Kiitos.
Kyllä, siinä oli paljon mielenkiintoisia ajatuksia, mutta meillä tämä parituntinen tilaisuus lähestyy loppuaan. Aivan. Näin on. Tässä on ihan pääpyörällä jo tässä vaiheessa iltapäivää. Mutta tosiaan kiitoksia kaikille teille tilaisuuden puhujille yleisölle. Nyt sitten tallenne ilmestyy, eikö niin, ja myöskin esitykset saataville. No kyllä, joo, itse asiassa. Eli foorumi tallennetaan, tekstitetään ja viikon sisään se on tuolla Traficomin YouTube-kanavalla sitten katsottavissa ja jaettavissa. Hyvä. Päätämme lähetyksen tällä erää tältä tiedekulmasta tähän. Ja kiitos ja hyvää ystävänpäivän jatkoa ja tähän nyt sellaisia sydänpilviä tähän ystävänpäivän kunniaksi. Kiitos paljon. Kiitos.